Hei kaikille. Tervetuloa seuraamaan webinaarilähetystä Kiinan vientikaupan Innovation Co-työpajasta täältä Helsingistä Flavor Studiolta. Täällä on joukko yrityksiä ja asiantuntijoita käymässä läpi suunnitelmia Kiinan markkinalle suuntaamiseen. Hienoa, että sinä olet myös seuraamassa tätä työpajaa sieltä webinaarin välityksellä. Tässä live-lähetyksessä sä kuulet tulokset ja tuotekehityshavainnot meidän Shanghain matkalta. Eli teimme tuonne Shanghaihin Kiinan Factfindin matkan 13.–19.5. Ja lisäksi kuulet tässä katsauksen Kiinan verkkokaupasta ja tietoa logistiikasta, mitä kuuluu rautatieyhteydelle Kouvolasta Kiinaan. Kuten tiedämme, Kiina on hyvin mielenkiintoinen ja valtavan potentiaalin omaava vientimarkkina. Kiina on kuitenkin hyvin haastava ja tarvitsee erittäin tarkan perehtymisen valmistautumiseen. Ja viennin säädökset, maakulttuurierot ja kuluttajien tottumukset on hyvin tarkkaan tunnettava ennen kuin sinne maahan alkaa vientitoimintaa aloittaa. Tässä webinaarissa käyn nyt tässä läpi tämän webinaarin ohjelman. Niin ensimmäisenä puhujana on Jukka-Pekka Inkinen Fennopromosta. Ja hän kertoo Kiinan matkan avainhavainnot. Kertoo myymälävierailuista, siellä China-messuilla käynnin tuloksia ja myöskin asiantuntijatapaamisten annista. Sen jälkeen meillä on puheenvuoro e-commerce-aiheesta, Kiinan verkkokaupasta ja sen kehityksen tästä vaiheesta. Sen esittää tutkija Xing Liu luonnonvarakeskuksesta Lukeesta. Xingin puheenvuoron jälkeen päästään tuotekehitysaiheeseen ja silloin täällä käy esittäytymässä Eeva-Liisa Häkli Foodvestistä. Ja hän on tehnyt tämän matkan aikana koosteen tuotekehitysideoista, mitä siellä ja markkinamahdollisuuksista, mitä matkalta havaittiin. Tämän webinaarin toiseksi viimeinen puheenvuoro on Johanna Heikkisellä. Hän on Kiinan vientikaupan konsultti ja hän esittää tällaisen checklistan siitä, että mitä Kiinaan tähtävän yrityksen täytyy ottaa huomioon ennen vientikaupan aloittamista. Sen jälkeen meillä on lounastauko. Eli tämä ryhmä täältä siirtyy lounaalle kello 11.30 ja palaa jälleen takaisin sitten 12.15 ja meillä on siinä webinaarissa tämmöinen 45 minuutin tauko kello 11.30 alkaen. Mutta vielä lounaan jälkeen, eli 12.15 alkaen, niin meillä on viimeinen puhuja. Hän on Simo Päivinen Kouvola Innovationista ja hän kertoo nyt sitten tämän rautatielogistiikan viimeiset kuulumiset. Eli juomatuotteitahan jo raideliikenteen kautta on pystytty Kiinaan viemään, mutta hän kertoo, mikä on nyt elintarvikkeiden osalta sitten tilanne ja mahdollisuus. No sitten vielä bonuksena kaiken tämän päälle, niin järjestimme tänne viimeisen 15 minuuttia kello 12.45 alkaen. Täällä esittäytyy kameroille kaikki täällä paikalla olevat asiantuntijat, eli meillä on tavoitteena, että myös näiden työpajojen kautta niin yritykset pystyvät löytämään hyviä, monipuolisia asiantuntijoita, vientikaupan konsultteja, tuotekehityksen asiantuntijoita. Ja nyt näette heistä sitten esittelyt tässä webinaarissa tänään täällä läsnä olevista tahoista. Webinaarin osuus päättyy kello 1. Me täällä Helsingissä sen jälkeen vielä jatkamme tätä työpajaa tällaisilla one-to-one valmennustapaamisilla, speed datingillä. Eli kaikki paikalla olevat yritykset pääsevät sitten asiantuntijoiden kanssa käymään omia kysymyksiään lävitse ja tutustumaan heihin myöhempiä toimenpiteitä varten. Tämä työpaja toteutetaan tällaisella co-design-menetelmällä, jossa yhtäaikaisesti on läsnä suuri joukko asiantuntijoita ja myös sitten yrityksiä. Ja tätä menetelmää me olemme käyttäneet kaikissa työpajoissamme. Ja sen idea on nopeuttaa tuotekehitystä ja saada kerralla monen tasoista asiantuntemusta siihen tuotekehitysprosessin
niin kuin tueksi. Tämä työpaja täällä Helsingissä tänään 7.6. on viimeinen meidän Finnish Food Innovations-ohjelman työpajoista. Näitä on toteutettu yhteensä nyt 18. Ja olemme tehneet fact-finding-matkan 6 maahan. Tämä Kiina on niistä nyt viimeisin. Mukana työpajoissa ja näillä matkoilla on ollut yhteensä lähes 200 yritysten edustajaa. Ja noin 50 asiantuntijaa on ollut mukana sitten tässä, myöskin tässä verkostossa. On ollut hienoa toteuttaa tämä ohjelma teidän kanssanne. Ja nyt myöskin täällä kuulostaa täällä salissa tämä webinaariohjelma etenevän niin, että ensimmäinen puheenvuoro on jo käynnistymässä, eli Jukka-Pekka Inkinen, ja käännetään kamerat tuonne eteen. Tervehdys munkin puolestani, eli mä oon Jukka-Pekka Inkinen Fennopromolta, ja kaikki tosiaan sydämellisesti tervetulleet tähän viimeiseen työpajaan liittyen tähän Kiina-aktiviteettiin, ja täytyy sanoa, että mä oon erittäin iloinen siitä, että meitä on täällä vähän reilu 30 paikalla, eli täällä on moni paikalla livenä, ja tosiaan teille kaikille, jotka seuraatte verkossa, niin toivottavasti tämä parituntinen, mikä tulee, niin on siinä on uusia asioita. Eli tosiaan tämä mun esitys, tämä nyt lähinnä, mä yritän keskittyä tässä tähän fact-finding matkaan. Me oltiin viikkoreissussa 13-19 päivä. Mä en mitenkään pysty puoleen tuntiin tiivistämään, mitä viikossa tapahtui, mutta täällä on hajanaisia otoksia sieltä täältä. Ja tosiaan meillä oli tässä fact-finding matkalla, niin käytännössä ne pääosiot oli asiantuntijaluennot, eli meillä oli Food from Finlandilta, Sopexolta, EU-SMEistä, Kühne-Nagelilta, Fortune Fallsilta luennot, tämän miniseminaarityyppisesti. Sitten me käytiin kauppakierroksella, eli me käytiin Carrefourissa, Olessa, mitenköhän toi Jiugong sitten lausutaan, Lotuksessa, Family Martissa, katselemassa vähän, että no Family Mart nyt ei ole premium-kauppa, mutta se oli ehkä semmoinen referenssipointti tästä pikkuputiikista, muut ehkä sellaisia, mihin suomalainen voisi yrittää saada tuotteitaan sisään. Sitten me oltiin pari päivää tuolla Sial Shanghai-messuilla, ja sitten meillä oli tietenkin vielä tämä neljäs aktiviteetti, joka ilmeisesti lausutaan Jie Shang Huo, luulisin näin. Eli mennään eteenpäin, eli tosiaan näistä asiantuntijaluennoista, niin mä näytän nyt ihan tosi tiivistetyt kohdat, ja tätä materiaaliahan on sitten aika paljon enemmän, ja jaetaan sitä tietenkin halukkaille. Eli tosiaan Food from Finlandista tiivisti aika lailla tätä yleisemmin tätä Kiinaa ja tavallaan mitä siellä tapahtui. Siellähän elintarviketuonti kasvaa valtavaa vauhtia 15% vuosittain, ja mikä tekee tietenkin tämän ottaen huomioon tämän populaation määrän ja sitten tämän kasvuvauhdin, niin tekee tästä aika mielenkiintoisen vientikohteen meidän elintarvikeyrittäjien kannalta. No sitten se kuluttaja, kuka hän on, niin se voitaisiin tiivistää näin, että hän on niin keskiluokkainen vuoden 80 jälkeen syntynyt ja tyypillisesti nainen, eli siis niin kuin hyvin kouluttautunut, suhteellisen hyvin toimeentuleva naisihminen. No sitten on myöskin niin kuin hyvin selkeää, että tuolla Kiinassa johtuen näistä skandaaleista ja sitten vähän niistä arvomaailmanmuutoksestakin, niin kuluttajat vaatii niin kuin puhtautta ja terveellisyyttä. Että nämä on niin kuin niitä avainkohtia, ja tavallaan se puhtaus ja turvallisuus, terveellisyys, niin ne on niin kuin se ykköslähtökohta, ja sitten tällaiset niin kuin erikoisdietit, niin ne on vielä siellä pikkasen sille piilevänä, mutta pikkuhiljaa nekin alkaa sieltä nousta. Eli kun ne tekee kuluttajamittauksia Kiinassa, niin tavallaan tämä tuoteterveellisyys, puhtaus, niin se saa koko ajan kovempia arvosanoja. Sitten yksi seikka, mikä hyvä ottaa huomioon, tämä mobiiliostaminen ja tämä e-commerce-puoli, eli se tosiaan kasvaa voimallisesti Kiinassa. Eli Kiina on niin kuin varmaan johtava maa jo maailmassa, mitä niin kuin tulee tähän, ja
voitaisiin sanoa, että muutaman vuoden päästä siellä niin kuin valtaosa asioista tapahtuu mobiilisti. No sitten toi Sopexolta, Sofi piti tämmöisen tavallaan vähän niin kuin statistiikkaa, ja mä otin tähän nyt muutaman tämmöisen ehkä ruokahaluun nostattavan tekijän, eli WeChat, joka on, se on niin kuin palvelu, joka se on vähän niin kuin Facebook, mihin on yhdistetty vähän kaikkea muutakin, eli se on Facebook plus 4-5 länsimaista muuta palvelua, niin sillä on tällä hetkellä yli miljardi käyttäjää, ja sitten Weibo, joka nyt ehkä vertautuisi parhaiten niin kuin Twitteriin, niin sitä käyttää 150 miljoonaa käyttäjää päivittäin, eli nämä on niin kuin nämä lukemat. No Alibaba, joka on sitten markkinapaikka, edustaa 80% niin kuin tällaista e-markkinasta, niin se on sen lisäksi myöskin pankki, eli heillä on näitä Alipay, se on myöskin markkinatutkimuslaitos. No sitten Baidu, joka on sitten hakukone, vähän Googlen verrattava, niin se edustaa myöskin lähes 80% markkinasta. No sitten, niin kun sinne Kiinaan menee, niin mikä on sillä tavalla niin kuin mielenkiintoista, että siellä on, nyt se alkaa nousee tällaisia live streaming-palveluita, eli siellä on jo 200 alustaa live streamingin, eli käytännössä sulla on ihminen, joka striimaa itseään, missä nyt sattuu olemaankaan, ja kertoo elämästään tuotteista, jota hän tykkää käyttää tai jota hän haluaa promota. Ja et muun muassa Alibaba ja JD.com on niin kuin tällaiset alustat luoneet, ja tämä niin kuin on koko ajan muuttamassa siellä tapaa, jolla markkinoidaan. Nämä isot bränditalot, niin ne on lähtenyt jo voimakkaasti tähän live streamingiin. Ja, tyypillisesti tuolla päin, kun halutaan sähköisesti markkinoida, niin käytetään näitä key opinion leadereitä, eli sikäläisiä bloggaajia. Ja sitten nämä määrät on niin kuin hirvittäviä niissäkin, eli siellä on 40 000 tällaista key opinion leaderiä. Osalla heistä on enemmän seuraajia, osalla vähän vähemmän, osa heistä on isoissa kaupungeissa, osa on vähän pienemmissä, ja heillä on sitten kuitenkin 400 miljoonaa seuraajaa. Eli nyt kun miettii niin kuin markkinointistrategiaa Kiinaan, niin kannattaa tosiaan miettiä sitä, että miten niin kuin käyttäisi tällaisia tahoja, että ketkä on oikeita key opinion leadereitä, koska tietenkin Shanghaissa joku ykköstyyppi, niin se käy kukkarolle sitten hänen käyttäminen, mutta ehkä jossain kolmostierin kaupungissa, niin sieltä saa hyvän peiton muutamalla key opinion leaderille, jotka ei edes välttämättä maksa ihan hirveästi. No sitten meillä oli EU SME Center, piti meille muutaman luennon, ja tiivistettynä nyt pari-kolme tuntia niin kuin yhteen slaidiin, niin tavallaan yksi avainpointti on se, että vaikka Kiina on iso maa, niin siitä suurin osa on verrattain asumatonta, ja suurin osa on oikeastaan viljelykelvotonta, eli siellä menee niin kuin aika lähellä sitä Kiinan itäosaa, olikohan se nyt 50 en muista oliko tuumia vai sentteen tämän saderaja, eli siitä länteen on hyvin kuivaa, siellä ei juuri viljellä eikä siellä ole hirveästi ihmisiä, kaikki viljeleminen ja ihmiset pakkaantuu länteen. Ja sitten kun maa on Kiinassa tietyllä tavalla, se mielletään niin kuin yhteiseksi, niin se viljely tapahtuu myöskin hyvin pienissä plänteissä. Eli se on niin kuin, viljely on pakkaantunutta ja se on tehotonta. Ja popula on paljon ja väkiluku kasvaa, eli se johtaa siihen, että seuraavan 10 vuoteen niin siellä tulee olemaan niin kuin verrattain kova se kasvu tuontitavaralle, koska kansalaiset pitää ruokkia. No sitten jos mennään ihan siihen tuotteeseen, niin tämä oli mitä niin kuin nämä SME-kaverit painotti, että tärkein kysymys, että voiko tuotetta edes myydä Kiinassa. Eli tavallaan Kiinan on turha lähteä, jos ei ole esimerkiksi ylemmän tason sopimuksia siitä, että sitä tuotetta pystyy siellä myymään. Eli se on niin kuin asia numero yksi, joka pitää tarkistaa, että voiko tuotetta edes myydä. Ja sitten kun sinne mennään, niin sitten on hyvä niin kuin miettiä sitä hintapositiointia. Eli tavallaan meillä on esimerkiksi tämmöinen esimerkki, että jos siellä on niin kuin pullovesi maksaa 2 remimpiä, tyypillinen kiinalainen pullovesi, ja sitten markkinajohtaja Evian maksaa 11 remimpiä, niin sitä voi sitten itse miettiä, että osuuko se oma tuote siihen välimaastoon, vai lähteekö hintakilpailuun sen halvimman kiinalaisen veden kanssa,
vai yrittääkö myydä tuplahinnalla Evian, joka on markkinajohtaja, jolla on niin kuin brändi ja maine. Ja jos sen meinaa tehdä, niin mitkä sitten voisivat olla ne toimenpiteet, millä pystyy sen ylipäänsä tekemään. Sitten toinen asia, mitä he painottivat, niin on tämä maahantuojakanavan sopivuus. Eli siellä on valtavasti niin kuin erityyppisiä maahantuojia, erityyppisiä kanavia. Sitten kannattaa itse miettiä hyvin tarkkaan se, että kun lähtee sinne menemään, että mikä on se juuri oikea ratkaisu minulle, koska jos on tällainen iso maahantuoja, millä on valtavat volyymit takana, tuo bulkkia, niin se sun oma nitsetuote, niin se todennäköisesti jää sinne jalkoihin ja lopputulos ei ole kovin optimaalinen. Sitten he puhuvat pitkät puheet myöskin tästä e-commerce-puolesta, eli tällä hetkellä e-commerce edustaa jo 20% kokonaisbisneksestä, mutta siinä on tämä, että pitää muistaa, että e-commercekaan ei ole ilmasta, eli jos aletaan luomaan jotain tällaisia omia kauppoja, niin siellä on ylläpitomaksua, siellä on teknistä maksua, ja ne saattaa olla niin kuin aika koviakin, siellä on takuumaksuja. No sitten, jos mennään e-commerce-puolelle, niin silloin se mainonta täytyy tosiaan miettiä tarkkaan, että miten se tapahtuu, koska ei sitä tuotetta kukaan sieltä, vaan sen takia vie, että te pistätte sen sinne niin kuin johonkin alustalle näköiselle. Ja sitten kolmas juttu on se, että Kiinassa koko lailla kaikki tapahtuu mobiilisti nykyään. Että jos web-kauppa on tehty esimerkiksi PC:lle, niin se on väärin tehty, koska se pitää ensisijaisesti olla tehty toimivaksi kännykässä. Ja noita vaihtoehtoja on niin kuin WeChatista. WeChatissa on oma kauppapaikka, mikä on varmaan se niin kuin kevyin vaihtoehto. Sitten niin kuin All the Way niin kuin Tmallin oman kauppaan, joka on varmaan sitten ehkä se yksi kalleimpia vaihtoehtoja. Okei, no mennäänpä sinne kauppakierrokselle. Eli kävimme kaupoissa ja mulla on tuossa pikku videopätkä, missä kerrotaan, mitä siellä tapahtui. Ja kas näin, saanpa jopa toimimaan sen. Eli tosiaan kun siellä kierrettiin, niin täytyy sanoa, että oli muuten hikinen keikka. Siellä oli kesä tullut jo 37 astetta lämmintä. Ja, oletin, että puku on pilalla. No niin, me ollaan tässä Family Martin edessä, joka on meidän kauppakierroksen convenience store pysäkki. Tämä on tällainen 24/7 kauppa, joita on tällaisia ketjuja Kiinassa aika paljon. Tämä konsepti tulee kai Japanista alun perin ja Family Mart on japanilainen ketju. Japanissa näitä kauppoja oli 10 000, Kiinassa oli 2 000, Kiinassa 9 eri kaupungissa on Family Martteja. Ja nämä on tällaiseen niin kuin kiireiseen kaupunkielämään. Sieltä löytyy paljon niin kuin tällaisia valmisruokia, ei niinkään semmoisia elintarvikkeita, mitä pitää sitten kotona erikseen laittaa, juomia, niin kuin päivittäistarvikkeita ja kaikkea tällaista, mitä saattaa äkisesti tarvita. Ja monissa Family Martissa on jopa pöydät ja tuolit, että voi vähän niin kuin aterioida ravintolatyyliin siellä. Tässä oli mielenkiintoinen juttu. Eli tässä on tosiaan pieniä lihanpalasia pakattu ikään kuin karkkipussiin. Joo. Ja sitten hintataso on niin kuin suurin piirtein 3-4 euroa välillä. Tässä meillä on valikoima kahvijuomia, sekä paikallisia että vasemmalla sitten Starbucksin frappuccinoa, jossa on hyvin vähän kahvia ja hyvin paljon kaikkea muuta. Tiivisteestä tehtyä mehua pienissä purkeissa, jossa joidenkin osanottajien mielestä oli hyvin maskuliininen fiilis, mutta tämä on ihan vaan julkis, joka on palkattu promoamaan tätä tuotetta. Tämä on ilmeisesti Kiinassa, niin se on hyvin tyypillistä, että täällä yritetään saada joku julkimo puolelle. Kyllä, ihan peruselintarvikkeissakin saattaa olla tosi isoja kasvoja mainostamassa. Joo, tällainen löytyi muun muassa mansikanmakuinen juotava jogurtti. Tämä on joku flatpack ja pillijuoman sekoitus. Ja tässä asiakaskommentti oli, että ei kuulemma ole kovin kätevä, mutta mielenkiintoinen konsepti. Me olemme tässä Carrefourin edessä Zhongshan Parkin metroasemalla. Ranskalainen hypermarketketju, ensimmäisiä ellei peräti ensimmäinen Kiinassa, vuonna 1995 ensimmäisen. Vuonna 2017 liikevaihto lähes 79 miljardia euroa. Erinomainen esimerkki länsimaisesta hypermarketketjusta Kiinassa. Ja Kiinassa heillä on yli 230 hypermarkettia. Sen lisäksi myös erinäisiä pienempiä convenience storien kanssa kilpailevia ja markettien kanssa kilpailevia ketjuja.
äidinmaitokorvikepurkit on valtavan kokoisia täällä, kun Kiinassahan ei ole mitään varsinaista palkallista äitiyslomaa, eli pidät äitiyslomaa sen aikaa, kun on varaa olla palkatta, ja niinpä naiset meneekin töihin takaisin hyvin, hyvin nopeasti. Pakkauskoko täällä vaikuttaa olevan hieman pienemmän puolen. Siis onko nämä kauraleseitä ja sitten niin kun, kuivattua hedelmää? Meillä on tässä Sprite, ihan oikea Sprite, Spritein brändillä, johon kuitua lisätty. Sprite Kuitu Plus. No, eipä aikaisemmin tämmöistäkään tullut vastaan. Okei, eli korealaiset ovat tulleet tällaisilla maustetuilla maitotuotteilla. Ja tässä on esimerkiksi banaanimaitoa ja tässä vieressä on sitten, onkohan tämä mangomaitoa. Eli tässä on kyllä uudesta sellaista, mun mielestä tosi raikkaan näköinen tämä pakkaus, mutta suomalaista raikkaan oloinen, mutta kuulin juuri, että täällä pitää olla kultapakkaus. Eli ilmeisesti joku tämän tyyppinen täällä saattaisi paremmin tässä ainakin voi-sektorilla toimia. Jenkkilihaa, siinä on 8 euron viipale. Kaupan mysliosasto on aika pieni, eli täällä Kiinassa ilmeisesti mysliä kuitenkaan ei sitten syödä ihan vielä tolkuttoman paljon. Tässä on ihan mielenkiintoinen tämmöinen kiinalainen mäyräkoira, tosin täällä on iskukuumennettua maitoa. Mustikkatuotteitahan täällä kyllä näyttää olevan hylly täynnä, että on blueberryä. Näistä tuotteista sitten tosiaan jonkin verran meillä on tuossa takana pöydillä, niin niitä voi hypistellä itse ja hätätilanteessa maistellakin. Tässä Carreforin käsitys länsimaisesta leivästä. Olemme tässä Zhouguang-tavaratalon ruokapuolen edessä. Zhouguang on tällainen niin kuin premium-tavaratalo, ja ruokapuoli varsinkin vastaa vähän niin kuin Stockmannin herkkua meillä Suomessa. Kolme eri liikettä Kiinassa, ja tosiaan vähän niin kuin keskitasoa parempi laatutaso. Merkille pantavaa on, että täällä on kaljahyllyssä esimerkiksi tämmöisiä maaosastoja, ja valitettavasti Suomi puuttuu kokonaan. Suomalaista ruista, joka tulee Taiwanista. Pakastaa. Joku kuulepa tiesi jopa tämän kaverin, joka tekee tätä. Ja tosiaan kauraa siellä oli paljon kaupoissa. Hunajasta puheen ollen, ainakin saksalaista hunajaa löytyy kaupan hyllyltä. Eli tässä tosiaan vesipuolella se markkinajohtaja. Joo, tällainen on sitten 5 euron vesi Kiinassa. Helkkaripaksu alumiinipulloja Kostariikasta. Suomalaisethan on tehnyt varsinaisen vesi-invaasion täältä vesiosastolta. Löytyy jopa kaksi suomalaista tuotetta. Eli Wayne Waters on päässyt hienosti tuotteella ja sitten myöskin Nordwood Water. Ja varsinkin tämä Veenin tuote, niin tämähän oli ihan hyvä hintainenkin, että tämä oli 3 euroa pullo. Ja sitten tosiaan manukan hunajaa siellä oli ihan tolkuttomasti. Ja se on pitkä tarina, minkä takia Kiina tiukesi noita hunajan vientisäännöksiä sinne. Mutta tässä on myös tätä ajatusta, että koko ruoka pakattu yhteen pakettiin. Tähän Saksassahan oli samantyyppisiä tuotteita markkinoilla. Tästä saa mukavaa hintapreemiota, kun pakkaa kauniisti ja tekee asiat helpoksi. Ja Valion maito löytyi sieltä. Nämä sitten teetä, oli vaan vekkulin näköisiä noin tuotepakkaukset. Ja luonnollisesti ruotsalaiset ovat outilla, niin kuin aika monessa kaupassa olivat. Olemme Ole Supermarketissa, ranskalainen ketju, joka ainakin täällä Kiinassa on erikoistunut premium-tuontiruokaan. Ja on tämä meidän kauppakierroksen korkeimman hintatason myymälä. Eli siinä on tosiaan semmoisia taas
luokka 7-8 euron sukat. Jälleen kerran Oatly on aika hyvin edustettuna täällä. Esimerkki siitä, että kiivitkin voi pakata kauniisti. Pusseilla on tällaiset omenat pakattuna aika jännästi, vähän niin kuin tennispallot. Olemme tässä Lotus-hypermarketin edessä, joka on tällainen niin kuin premium-tason hypermarket. Niitä on noin 70 Kiinassa. Tämä on brittiläis-taimalainen joint venture ja yksi Shanghain isoimpia. Eli siinä kuivattua mustikkaa noin 4 euron pussihintaan. Jeppe, eli maitohyllystä löytyy tällaista, tämä on jotain maissimaidon kaltaista, eli maitoa missään nimessä tämä ei ole, mutta tehty maissista. Joo, maitohyllystä löytyy mielenkiintoinen tämmöinen juotava jogurtti, eli mä ekana kattelin, että mikä ihmeen sampoopullo tämä oikein, kun on pakattu näin omalaatuisesti, mutta juotavaa jogurttia tässä tosiaankin kyseessä on. Tämä oli tässä Mongoliasta löytyy. Ja tässäpä taiwanilaista blueberry-mehua, missä pitäisi kuulemma 10% olla mustikkaa. Mene ja tiedä. Joo, mä otin tosiaan muutaman tuommoisen gluten-free-tuotteenkin tuonne mukaan vaan esimerkinomaisesti. Ja nyt ehkä jopa onnistun saamaan tämän käännettyä takaisin tuonne. Noin. Joo, eli kauppakierros oli tiivistettynä tuon kaltainen, ja jos mennään vähän eteenpäin, niin sitten meillä oli tämä varsinainen messukierros, ja nyt tosiaan me 2 päivää siellä paineltiin 45 asteen lämpötilassa, koska ulkona oli 37, ja sitten kiinalaiset päätti ensimmäisen päivänä katkaista ilmastoin, jotta ne saisi ihmiset mukavasti ajettua ulos sieltä, ja toimihan se ainakin, lämmöt nousi. Ei tehnyt mieli seuraavana päivänä mennä enää pukupäällä näisiin messuille. Ne on isot messut. En nyt osaa ne hallit on vähän eri tavalla, mutta varmaan Foodexin kokoiset suurin piirtein. Tämmöinen näppituntuma oli, että siellä on yleensä aika huonosti organisoituja. Siellä oli sama juttu, että siellä oli aika vaikea niin kuin navigoida. Tämä nörtin näköinen kaveri, mikä esiintyy videolla, jos joku ihmettelee, kuka hän on Antti, meidän tulkki, erinomainen kaveri, voin suositella, jos joku tarvitsee apua Kiinan päässä, niin Antti tuli kyllä tarpeeseen, kun se siellä selvitteli noita asioita. Se nyt, mikä oli niin mun mielestä silmille pistävä, että oli aika outoja juttuja näköisellä, mä muutaman poimin tuohon. Ja sitten tosiaan tuo makumaailma, se poikkeaa melkoisesti meidän kotosesta. Ja tosiaan tuossa on yksi video näistä, erinomainen kauratuote, näitä on 2 kappaletta, voi maistaa jos haluaa, itsekin olen sitä maistanut. Sitten toinen on tämä, että tässä lukee vapaasti käännettynä, että aika lailla kuuma. Niin näitäkin voi maistaa, minä olen maistanut, että tuossa on niin pikkasen enemmän sitä makua ehkä kuin suomalaisessa raksussa. Mutta mennään siihen videoon. Eli tuossa oli tosiaan ryhmä rämmää, meitähän jäi pois sieltä 6 yrittäjää. Osalla oli erittäin hyvä syy, heidät ostettiin pois kuljeksimasta ja sen semmoista, mutta taas niin yritettiin toimia sitä siitäkin tehokkaammin. Ja tässä on tosiaan ensi alkuun niin nämä 3 innovaatiokilpailun voittajaa. Tämä voitti itse asiassa tällainen tonnikala-tuote, joka oli niin kuin mainosargumentti oli, että siinä on vähän elohopeaa. Mä niin kuin ihmettelin sitä ja en viittinyt käydä haastattelemassa niitä, mutta sitten mä menin niiden web-sivuille jälkeenpäin ja olihan siellä sitten muutakin, että niillä oli ne tölkit esimerkiksi, ne oli päällystetty jollain muulla kuin muovilla, missä on PPA:ta ja heillä oli hyvin, niin kuin isoja viipaleita, maku säilyy paremmin. No sitten tämä toinen oli avokadohunaja. Se on varmaan niin erikoinen tuote vaan, että se oli siellä. Tämä oli sitten mielenkiintoista, tämä kävi haastattelemassa, tämä on niin kuin kaverit sekoittaa ginniä teehen ja ne oli pieni startuppi,
ne on lähtenyt Kiinaan vallottamaan. Kattokaa se video sieltä, se on ihan hyvä. No jo outoja juttuja, mä oon ikinä nähnyt messuilla, että se on teurastettu eläimiä. Noista vielä valu tuohon ikkunaan niin kuin verta tuosta kaulasta. Ei ole tullut vastaan Euroopassa, mutta tuolla ilmeisesti. Nyt löytyy tämmöinen erikoisuus. Tämä on tällaista pihviä, ilmeisesti niin kuin palasina. Näppituntuma on hyvin kumimainen. En mä tiedä, miten tämä on oikein kuivatettu, mutta vaikea kuvitella, että tästä kovin hyvää pihviä saa, kun ne täältä ulos ottaa. Tämä on tämmöinen australialainen oatmeal, missä on mukana jotain marjoja ja mitä lieneekäistä. Tämä on tämmöinen, niin kuin, siis tämä sisältö on ihan tämmöistä limamaista, mutta se on yllättävän hyvän makuusta, se on aavistuksen tämmöistä makeahkoa. Tämä on ilmeisesti tarkoitettu ihan vain niin purkki auki ja siinä on sun lounas tai mikä lieneekään. Ja pitäähän meidän nyt sitten tietenkin luonnollisesti maistaa tätä, eiköhän Antti oteta tästä pikku herkkupalat. Otetaan. Nami. Niin. Tää on tämmöstä niinku hyvin vauvaruoan kaltaista, mutta pian se nähdään. Pikkasen makeeta, mutta ei mitenkään äkillä makeeta. Ja se näyttää aika limaselta, niin ihan hyvä suutuntuma. Joo, mutta vaatii kyllä pikkasen ennakkoluulien voittamista, kun ensimmäisen lusikallisen ottaa. Kyllä. Täällä on aika paljon näitä tällaisia lasipurkkeihin pakattuja marjoja ja tämän tyyppisiä pähkinöitä. Niin tästä tulee mieleen, että onkohan tää niinku trendi vai onko tämä tämmöinen asia, mikä täällä on ollut niin kuin pitkään jo? No itse asiassa olikin muovipurkkeja, huomasin jälkeenpäin, mutta osa oli lasia ja osa muovia, mutta se, että tavallaan ne on läpinäkyviä, niin sieltä tuntuu olevan tosi paljon niitä. Jee, eli kun me aina puhutaan tästä tuotemerkin rekisteröinnistä, niin tässä on niin kuin hyvä esimerkki, että näin täällä Kiinassa hoidetaan. Tässä on MSL, Natural German beer, niin tää on tosiaan hartsu kopioitu ihan täysin tähän näin, ja tää olut tosiaan valmistetaan ja pakataan Saksassa ja myydään täällä. Joo, tässä oli tällaisia probioottipillejä, ja ne oli eli tää on aika jännittävä idea, eli tässä on tosiaan probiootteja, ja sitten tässä on hieman sokeria, jotain mansikkamakuainetta, ja idis on se, että jos olet laktoosiintolerantikko, niin tästä kun imee pillillä, niin pystyy maitoakin juomaan. Ja tämä maistuu tämmöistä mansikkamaidolta. Tässä tapauksessa. Makuja on tosi muitakin. Ja tämä oli tosiaan valmistaja, joka väitti, että heillä on maailman ainut tällainen ruusuvesi, juotava ruusuvesi. Mene ja tiedä jälleen kerran, mutta tässä on kaiken näköisiä hyviä asioita siitä saakusta. Twissin juomiin törmättiin tässä, että mua kiinnosti se, kun on pakattu tähän itävaltalaiseen, siis alkuan suomalaiseen itävaltalaiseen pahvisylinteriin. Ja kävi ilmi, että nämä on itse asiassa Dubaista, ja he tekevät näitä tämmöisiä alkoholittomia drinksuja, pakkaavat ne Itävallassa ja sitten shippaavat tänne Kiinaan. Ja sitten tämä oli tosiaan toinen valmistaja, joka tekee sitten sille, että heillä on koneet Kiinassa. Tässä on tosiaan mehut pakattu tähän itävaltalaiseen silkin pehmeän pahvilieriöön. Ja täytyy sanoa, että kyllä tämä niinku tuo lisäarvoa. Eli veikkaisin, että tästä pystytään pyytämään parempaa hintaa tähän tyyliin pakattuna kuin ehkä johonkin muuhun. Joo, eli tämmöistä erikoisuutta. Eli alettiin ihmettelemään, että mikä ihme tämä oikein on. Valtava kokoinen paketti, tämä on vähän niin kuin ilmapallo ja niin täällä on kalankuva ja sitten me kuultiin, että täällä on makkaraa. Mitä ihmettä? Kalankuva ja makkaraa. Mutta kysymys on siitä, että tämä firma tekee kalasta makkaraa, eli heillä on pitkä historia kalavalmistuksessa ja tämä on pakettu suojakaasuun. Meille ei vielä ihan selvinnyt, minkä takia sen täytyy olla näin iso. Ja ilmeisesti tämmöisiä siellä on sisällä, eli hyvin pieniä kalamakkaroita, mitkä on pakattu suojakaasuun. No, en tiedä, onko tässä mitään suomalaisille yrityksille, mutta onhan nämä aika erilaisia kuin mitä tuolla Euroopassa näkee. Tässä on messuväsymys pahemman kerran iskenyt. Tällaista se on 40 asteen helteessä. Ja jos tosiaan pahoittelut, jos mä kuulostan vähän sekavalta tuossa videossa, niin mä tosiaan menin saada lämpöhalvauksen sinne. Että siellä oli aika rankkaa työntekoa tällä kertaa. Okei. Okay. Ja
Joo, eli sitten mun esitys tällä kohtaa alkaa pikkuhiljaa päättymään, ja sitten meillä jää vielä tämä viimeinen kohta, eli Ye Zhan Huo, käsittääkseni näin se lausutaan. Joo, mutta tämä oli mun esitys, ja me siirrytään seuraavaan aiheeseen, eli Jing Liu tulee kertomaan meille hieman tästä e-commerce-puolesta ja markkinoinnista, eli tervetuloa. Hello everyone. So some of you I have known for the last two times, and some of you are fresh new faces. So still, always I start, before I start my presentation, always ask everybody that if you have WeChat account, if you want to go to Chinese market. Who don't? Okay, still quite many of you don't have. But this is the number one step. You need to do it. And this is as important as a Facebook, Twitter, Instagram, all together in Chinese market. And if you want to hire someone who do the marketing job in China, the first things he needs to know, or she needs to know, is to set up a WeChat account and be able to use it, not as a marketing tool, but maybe as a sales tool. My name is Xing Liu, and I'm from Luona Varakeskus, and this time I will present my presentation in English. And also, you, all of you, when you go to Chinese market, Finnish probably is not the best language to use. So the English is maybe the second language, but Chinese definitely is the first language. But this time, I will use English to present my slides. So actually, it was a really, really nice tour. And I was with Jukka and with another few very atheistic manufacturers from Finland, and also my colleagues. And it was a really nice trip. And Jukka just gave a very nice kind of a summary about the trip in Shanghai. So in addition to that, I will give some of my my thought and my review on this fast development of online as a marketing and a sales channels in China. So today I will special focus on cross-border e-commerce. So during the trip, we had one of the European commissioners or European Commission official made a really impressive presentation. I heard it was very expensive presentation as well. So one of the slides I copied from him is that one thing that we need to distinguish between the general trade and the cross-border trade in China. The difference is mainly by the ownership of the goods, both in China and in Finland, and the tax duties, and also how you ship these products and how you do the business. They are totally different. Of course, the details you have to ask the consultants, but this is the biggest difference between this general trade and cross-border trade. There's a lot of this advantage right now in China to do cross-border trade for the importers like Finnish manufacturers in food. Of course, one of the biggest incentives to do the cross-border e-commerce is the tax. So the upper level of the table has been changed. The figure has been changed a little bit since 2016. So downward, there is one simple example. For example, if you want to export this fresh milk, but nowadays in China, fresh milk is almost impossible. But just give an example about the price. So if you want to export, of course, licensed, you have a license to sell in China. This exports the fresh milk, for example, in China, the selling price is 100. For the normal trade or ordinary trading, the tariff or the tax you need to pay is about 32 RMB. But if you use this cross-border e-trade model, you will need to pay 12 RMB. That's the difference. That's one of the motivation. Now
cross-border e-commerce has been very, very booming in China. So as a, according to some research figures, last year's the over 50% of the growth in cross-border e-commerce. Shopping for shopping online for Finns probably is one way of shopping, but for Chinese, it's a lifestyle. About 96.3% of internet users in China, basically they are mobile phone netizens. They will spend per day at least 2 hours online, at least, on the mobile phone. So when we talk about online shopping in China, not anymore PC shopping, it's about the mobile phone shopping. In China, in general speaking, e-commerce is about two types of e-commerce. One is called the domestic e-commerce. The other one is cross-border e-commerce. And then what we are interested in is about the cross-border e-commerce. Of course, cross-border e-commerce, we need to think about e-commerce platform and direct sales. So the direct sales, of course, we can understand there is one way is from Europe directly through, for example, your own shops, like this platform of your own shops or own manufacturers. And the other one is from the bonded warehouse. So in China, the mobile phone shopping, especially right now, is overtaking PC shopping. So this is the figure in recent years. The figures actually was reported in 2005, but now I think the figures has been has become a real. What we can see, the proportion of PC terminals is already under 30%, and mobile phone shopping is about 70%. So if you want to go to Chinese market, the platform and the marketing material, everything has to be done for the mobile phone, not for PC only. So the trend in China, the mobile phone is everything for the e-commerce. So from a C2C to B2C, in addition to that, you need to have some kind of a showroom or at least the places where you can show your products. Of course, these places could be retailers, like Yuga just showed, different retailers and premium retailing stores. And all this, for example, there's a kiosk type of convenience stores. And these places are the best places for the products to show. And of course, now the rise, becoming a very important role in the cross-border e-commerce places. And of course, the other places, but right now probably is not ready for the Finnish products. It's a rural area in e-commerce. But these places for now is not very good for the imported food because the consumption, especially the income level, is not that high yet. And because this material has been prepared the third time, so the previously I have prepared two additional presentations. So in addition to that, I add some new materials. If you want to know a little bit more about what's the background of this presentation, you could read more about the previous the workshop. So that's available also online. Of course, there's some facts. And why China is so important now for the cross-border e-commerce? First of all, China is becoming the biggest importing food consumers in the world, overtaking United States. And 40% of Chinese consumers buy food online. This is a very different view from Finnish point of view. Digitalization and specialization in food retailing is becoming much more popular in China. When you go to China, online and offline is blurred. Online and offline, these lines. I mean, when you want to buy food, the delivery of the food is very fast. So you can find the food immediately from your very nearby shops, stores, and all these famous brands could be found within maybe 24 hours. And then, of course, in China,
we face a lot of problems in China. So especially the inflating rate is pretty high. And that's why the Chinese government decided to open this international market more than ever. So lowered imported taxes is one of the issues. And then the other thing is that, of course, the food safety issue in China has been said many, many times. So it's a big crisis in China. People don't trust food made in China. They only trust food made outside of China. So originality is very important, it's crucial, especially for the food category like baby food, elderly food, and something related to health. So consumers are very thoughtful and collaborative. So they often go to the common platform, as normally it's an e-commerce platform, like Alibaba, owned Tmall, and Taobao, and Jingdong, and all rest of the platform. They can check the prices, check the quality and origin of the products, and they can collect the information to make some premium analysis. And they will choose upon their analysis and then exchange this opinion with their friends, with their relatives, and with also the feedback providers. And often these feedbacks are very crucial because one feedback, bad feedback, maybe kill the instant to buy. So shoppers normally are very patient before they purchase, but then when they make decision to pay, and they paid already, so normally their patience is very, very short. So they want to the food or any goods deliver in within 24 hours. So cross-border trade is booming, overtaking the ordinary trade in the future because they are fast and easy and especially cheaper. And the platform is very transparent. You are able to compare the prices and quality. And also, we have to thank to Chinese logistics services. These logistics service providers are normally the big financial capable peoples like Alibaba and Jingdong. They have a huge resources in finance. So normally in China, now within 24 hours, you can get within, let's say, 48 hours, you can get everything online. And also this is in food industries or food sectors, the vertical and vertical level of integration has completed. So I would like to introduce a cross-border e-commerce started from selling C2C from Daigou. This is a starting point from the cross-border e-commerce because traditionally, let's say 10 years ago, if you want to buy the food or anything overseas, you have to pay a lot of money because the tax rate is pretty high. Then there is a group of people living in abroad. For example, in Finland, they found a place. They found the goods, which probably the prices in the local area is rather cheap. For example, infant powder, infant milk powder. So then they calculate how much is price in local price, and give the prices to, for example, their relatives. How much is cost, and calculating the transaction cost between it, and they got a small margin about it. Then they still can sell it. That is the starting point of this cross-border e-commerce, and this is easiest one. The channel that you normally use, and is due to the Taobao booming during the last 20 years, that is the biggest platform they use normally, is Alibaba owned. And the second one is WeChat. The WeChat, what we call WeChat, there's different channels in WeChat. First of all, personal level of WeChat circle. Second is WeChat shop, and then third, WeChat store. These all channels can be sell the products. And then the rest of these, including PayPay or others, for example, the new instruments called, or new application called the Douyin. The sellers of C2C for cross-border e-commerce products at all channels are Daigou,
Daigo is the kind of a word invented by Chinese. And if we translate to English, they give one definition. It's a purchasing agent sells small quantities of overseas products which they acquired from abroad directly. Give a simple example. Here I live in Finland and buy from a supermarket, S Group, and for example, the infant milk powder. And then I give a prices what I want to sell in my WeChat circle. And then the price would be much higher than what I can buy from Finland, because it's including the transportation and then also some other fee. Then my relatives or my friends accept the prices and pay by the WeChat or Alipay, and then I ship the goods by parcel. So then this deal is done. So this is the original version, and it's a micro level of business, the C2C business, and starting point of cross-border e-commerce. And because the Chinese mass, the population mass, is huge. And one person, one WeChat account owner, could have 1,000 friends. And then the 1,000 friends could have 1,000 friends. So it's explosive power when you think about the scale of economy. And here is how it looks. And I copied some of the store now actually selling particularly finished products. And they are normally living in Finland and selling goods to Chinese customers. Then first they have, for example, their own WeChat stores, or they have a WeChat account and selling in their circles. They give a very short introduction about what's products and why the product is good and origin of this, the product's originality. And then what is the, sometimes they even give the original price in a supermarket, and then adding something 10 to 20% of margin after calculating the transaction cost. So you can see on the right hand side, without this Daigo and this Netherlands, and I don't know if you can see it, this baby infant powder, it's not even made in Finland, it's made in Netherlands. At least the brand holder is brand owner is Netherlands. I think this milk powders came from Ireland, but still people want to buy. And in Finland, who would buy the infant milk powder from Netherlands? I don't think very, very many people buy it. But when you can see one person, this is only, I think, two... It's about 1 week, 1 week volumes that she can sell for this car, like a pallet, easily for her. So one person only. And there are at least, from my knowledge, in Finland, there are at least 100 people living for that. And the other one, this C2C in China. So key opinion leaders are very important. And then it's a growing trend to be representative of one brand or one group of brands. So 29% of Chinese consumers, as compared 13% globally, use social media to see what is brands, what is products KOLs use, and then celebrities are endorsing. So I give an example. In these pictures, actually there's a left side and the middle is the new hot wall from Finland, how they do it through this live stream. And of course, these KOLs use different platforms to sell, including WeChat, Weibo, Goldai, Youzan, and live streams. This is the first one is live stream. I don't know if I can show the videos. And this is interviewed by Shanghai KOLs, and she has millions of fans to follow this show, follow this live stream. And she was interviewing Kimi Räikkönen about hot wall, this long drink. And also this in Finland, the Facebook of, I think it was launched together with, in Finnish, this euroeats.fee. Together they launched this type of campaign. And the right-hand side is quite interesting, just came in May.
And there's one famous KOL from Taiwan and representing a Chinese company. They are making a mask made of perch liquid. So this live show, it was showing how these KOLs collecting from the goivu, from this perch tree, the liquid, and to try to sell the products online. So immediately, within 10 minutes, millions of his fans get into this showroom, want to buy the products. So of course, C2C, after C2C is B2C. So B2C now overtaking C2C online, cross-border e-commerce. Now we can see that now almost 70% of cross-border e-commerce is taken overtaking by this B2C. But the B2C, there's a lot of platform, and not only Alibaba, it's not only Tmall or Taobao or WeChat, but there's many. So there's, you can see there's online malls, hypermarkets, and also we need to pay much more attention to this special marketplace for different purposes. For example, for the mom's play, this for the baby food or baby clothes and baby usage, baby stuff platforms, and also for the fruits, and there are some for the cosmetics. And of course, WeChat stores is very easy to operate it. So normally it's one of the choice for the small, medium-sized entrepreneurs starting the business. And here, online shopping sales and the marketing tools, they normally highly integrate with each other. So we cannot say, okay, this is online platform, this is a sales platform. They are very, very integrated with each other. So here we can see that they're publishing, sharing, discussing, networking, and all this within the landscapes, all these channels can market your products and also sell your products. And this B2C platform, you can see the difference between the Chinese platform and Finnish platform. The Chinese normally use a bright, sharp, comprehensive promotion. The price is always on the page. You know, how much is cost and what is the products which sell the cheapest and quality is good. And the price has to be visible. However, in Finnish level, and it's very calm and clean, and very simple design and functional. And this in Chinese site normally link to the QR code, you know, connecting to the mobile application. But in Finland, it's normally connected to social media, for example, Facebook and Instagram. That is a huge difference. Then in China, we normally pay by WeChat or Alipay or Chinese bank or credit card, overseas credit card is also possible, but it's very unpopular. But in Finland, so normally it's a bank transfer and credit card. They are the difference. And of course, cross-border e-commerce for the Finnish manufacturers, Finnish suppliers, two choices right now, the most popular two choices. One is a joined K Group. The other one is their own shop. Of course, K Group, joined K Group, might be a good option to join this B2C platform, but it's not the only option, okay? So when you see the how much they sell, the volume-wise, the biggest volume is come from Birka products, not from branded products. And then Finnish own branded products like Myyrdi Paras has succeeded also by their own branded store. Of course, the key things that you need to find your own hero product, which means you can sell high volume with rather low prices. So the difference between the Chinese and Finnish online shopping or shoppers. So first of all, in China, the Chinese consumer has extremely diversified platforms. In Finland, especially in food, you have rather basically limited resources for food, mostly provided by retailers. And the second, the Birka in China is equally good as a Fazer, Paulig, food from Finland, food from Nordic, because they don't know if it is Birka is from Finland or not from Finland.
And then for Finnish products, for Finnish consumers, absolutely local brands has to be made from Finland to have a highest level value. And then in China, of course, mobile shopping are more common. And in Finland, still internet shopping are rather common. And Alipay and WeChat Pay is common in China. And then here, still cars play a major role. And in China, of course, social media is biggest issue. And of course, the people will judge the products based on what others talking about. And they very much rely on the relatives and then the other people say about products. But in Finland, probably the decisions are made rather independently. So there is some other issues, a difference. And for example, the most of the key issues that in China, shopping is a lifestyle. And in Finland, shopping online is a way of shopping. This is a key difference. So before you go to the Chinese market, if you want to know how you make your products known by Chinese at the beginning, from my point of view, first, you need to have your own official account, and how you make your products, your storyline, spreading all over. One of the easy ways, of course, through the places and people living and then already in Finland. Here this is how it works. And this WeChat account, or official account, could be Twittered or exchanged through all these different official accounts. For example, Food from Finland, they have their own official account, so they can introduce your products together with the link of WeChat official account. And tourism official in Finland, this Visit Finland, they have their own official account. They can introduce your products and your WeChat account as well. And the company itself, you have your own official account, but normally the readers rate is very, very low. For example, these robots. The berries, they have their own stores. I just checked how many people read their official account. The number is under 200. Under 200 people. But then at the last, this called the Chinese in Finland official account, this is actually the news platform, which actually is organized by a group of volunteers, translated Finnish news every day, what's happening in Finland, into Chinese and publish in this official account to give a Chinese living in Finland, also many people abroad or in China who have a relatives or whatsoever, a business in Finland. So they want to see what Finland has happened and follow this platform, follow this official account, they can see the news and development. So these places could be very nice places to introduce your products and your company history and stories and so on and so forth. And then, as I said earlier, in China, because of a mobile phone, online and offline are becoming blurred lines. So shopping is lifestyle, again, I have to say. So selling and marketing Finnish food, well, need to have a storyline. The storyline is based not only on food, how good is food, because I know Finnish food taste, from taste point of view, is not that appealing. That's the fact. Well, at least from Chinese point of view, the taste is very different. I will not say taste is not good, but tastes are very different. However, you can come up with a storyline together with certain type of factors, like people has been in Finland, they have been tourism, you know, they have been in Lapland or somewhere, they have a tasty local food, and so the tourism is the story. Education, why this food has been done like this, why the taste is not a crucial thing, doesn't include too much sugar, there is this raw material, it's very natural, and so on and so forth. It's education, especially the breakfast. The breakfast is in China, many people, especially young generation, has already adopted the idea the Western style of breakfast is more healthy than the Chinese traditional
breakfast. That's through the education. Health aspect, of course. And in Finland, the Finnish food, feel food from Finland, definitely the health aspect is one of the major image or this logo to put on. Designs and culture, and the last, technology. So the food is not only for eat, but also sometimes for fun. So when you eat the food, you have a pleasure. And of course, technology will help your food to reach some premium level. For example, your food is very safe. So then you provide different kind of technology for your food branding and the food selling. For example, the traceability, simply. So you can provide. And this is very different from what you can get in China. And secondly, I want to address the emotional test groups has to be a target, the first. The people living in Finland, the Chinese already living in Finland, they have at least 10,000 Chinese living in Finland, not students, but also permanent people living here, and tourists, and so on and so forth. And tourists, of course, every year is about 300,000 Chinese people, maybe this year even 500,000. So I guess even more, will be in Finland at least, will taste Finnish food in some levels. And then the relative friends living in Finland, of course, they have an emotional attachment to Finland. They want to know what happened to Finland. They want to taste the Finnish food as well. And then we have to pay attention because Finnish food is not something standard food you can provide unlimitedly. The resources here is limited, so we need to precisely, and for example, to sell your products online or especially offline. So you might not necessarily only choose one channel, but you can choose a multi-channel. For example, one of the options could be the state pavilion in different cities. And what I know now, state pavilions are now in cross-border trade zones. In Hangzhou, there is one. I will give a small introduction about that. And then joint partners, working with other partners like Finnair and other vehicles companies. And for example, this Kouvola railway track. So it's going to be also a good story in the future. Education. I know that in China now there is going to be a Finnish kindergarten, Finnish primary school, maybe in the future even middle school, and international schools. That they could be very good target group for your products, because Finnish food anyway selling in Finnish schools, and they are part of the education as well. And sports. Often, especially right now, the ice hockey is a hot topic in China. And so with other snow and icy sports, including floorball. So with this sport, you can present also the healthy food and the sports food as well. So that is one way to go. Here we see this Hangzhou State Pavilion. I said it is when we sell the products, especially food, and you need the food storylines. And here is the storylines. An Arctic food considered is very exotic. And then this is a very nice place to present. For example, this Santa Claus Santa Claus is working together with the state pavilion. And then this state pavilion is a whole story about Finland and being in a very unique places. They have an igloo, they have trees, and they have woods, and they have designs. And then at the same time, you can taste the Finnish food. This place is located in Hangzhou. It's about 100 kilometers from Shanghai. When we see the cereal sales in Tmall, in general speaking, in 2018 May, I collected data yesterday. So Hangzhou is number two cities, the buyers, in the whole China. So not only Shanghai you need to pay attention, but there is a lot of other cities which are rich enough to be afford to afford your products. Hangzhou is very nice places. So please get ready for this when you go to China, especially the cross-border e-commerce. You need to ready to invest. You need money. So if there is no money, no deal.
Okay. So the money deposit is a must, and the investment should be considered as a long term. It's not only 1 year project. It's not going to work. And WeChat account, as I said, addressed many, many times, that's must. Facebook doesn't work in China, so Google doesn't work in China. Instagram doesn't work, WhatsApp doesn't work. So you need to adapt these changes, okay? QR code is better than the other. A QR code has to be addressed in all the package, which can trace your products and also the company, even stories behind it. And start to work with the Chinese living here in Finland, please. And taking care of the Chinese tourists, present your products in the local places, restaurants, all the tourism zones, and the landscapes, and so on and so forth. And to understand how Alipay and WeChat Pay works, because in Finland, Alipay works fine. And in whole Europe, Alipay works the best in Finland, so we have an advantage. Marketing channel choosing, we need to choose, or if you have money enough, you don't need to choose. Every channel you need to try, but then otherwise you need to choose one or two marketing channels. So make decisions and you have to make a budget. So either through Daigo is the cheapest one to find your Daigo representative in Finland, or you put more money to KOLs in China to represent your brands. Okay, and then subcontracting or partnership with your distributors, importers, and to work together to building your brand values. And of course, you choose also can choose the platform like a B2C platform, like Alibaba or whatsoever, or Jingdong, and then build up. It's very important to build up the price system. You need to understand, you need to know what's the right price levels in China you need to target, okay? Cannot be too greedy, but then cannot be too modest either. So you can find references in Taobao and Tmall for similar products for consumer prices. So here it is, how difficult it is. The easiest one, of course, is through Daigo, and the process for manufacturers is the least. The second one through the these pre-orders, and then the third one, most common one, is inventory levels of bonded houses. So this is becoming more and more popular, like a Gesco or K Group is doing now through this Tmall. So potential sales volume will also goes up once you go from the first one to the third one. Here the world, as we know, Finland, where we are, and everybody still consider Finland is high technology, especially mobile phone users mostly, and not because of Nokia. But I believe because of this is a good base for developing new way of thinking, new way of doing things, I believe that Finnish food, or food from Finland will become another Nokia. Thank you very much. No niin, hyvää aamupäivää minunkin puolestani. Olen Eeva-Liisa Häkli Foodvestiltä ja mulla oli ilo olla mukana tuolla Kiinan Shanghain matkalla ja hakea sieltä teitä varten toivottavasti lukuisia ideoita. JP:n kalvoissa niitä ja esityksissä videoissa tulikin hienosti jo niitä esille, mutta mä olen koonnut niitä tähän vielä erityisesti tuotekehitysmielessä, mistä voisi lähteä liikkeelle. Eli aiheenani on tuotekehitysideat ja markkinointamahdollisuudet ja erityisesti ideat, trendejä ja muistiinpanoja. Eli nuo markkinointimahdollisuudet, niistähän me ollaan kuultu, että niitä on triljoona, mutta miten päästä ja valita oikea, niin siihen on sitten muut ammattilaiset apuna, että mä keskityn enemmän tähän ideapuolelle. Ensiksi ennen kuin menen noihin konkreettisiin ideoihin, niin haluaisin vielä muistutella mieleen näitä lukuisia sääntöjä ja määräyksiä, jotka Kiinassa on hyvin erilaisia kuin meillä Euroopassa. Te, ketkä olette olleet näillä aiemmilla workshopeissa mukana, niin näitähän on tuotu moneen otteeseen esille, mutta noin vielä niin kuin kertauksena. Eli
erityisesti jos on kyse eläinperäisistä elintarvikkeista, niin on oltava se maahyväksyntä, jonka Suomen viranomaiset on Kiinan viranomaisten kanssa neuvotelleet. Ja nythän me ollaan saatu niitä tietyille maitotaloustuotteille, kalatuotteille, sianlihalle, joilla on niin kuin päästy liikenteeseen. Kuriositeettina niin esimerkiksi hunajan maahantuonti kiellettiin kokonaan 2014, kun sitä ennen sinne vyöryi hunajatuotteita joka puolelta. Et usein kyse on politiikasta myöskin. Ja sitten, jos tosiaan on eläinperäisistä elintarvikkeista kyse, niin sitten pitää olla vielä yksittäisellä laitoksella Kiinan määräysten mukainen laitoshyväksyntä. Ja he tulevat käsittääkseni aina tänne Suomeen auditoimaan kyseisen laitoksen. Sitten muut tuotteet, jotka ei ole eläinperäisiä, niin sielläkin niille tulee olla hyväksyntä elintarvikkeiden ainesosiksi. Ja, tai sitten voi olla tämmöinen kanava, että mennäänkin terveystuotekategoriaan. Ja jotain tiettyjä elintarvikkeita, jos niitä ei tunneta Kiinassa, ihan niin kuin meillä Euroopassa ne voi mennä uusi elintarvikeasetuksen puitteisiin, niin Kiinassa niillä ei myöskään välttämättä ole silloin elintarvikestatusta. Paljon keskusteltiin tuolla matkalla mustikasta, kanadalaisesta blueberrystä tai sitten suomalaisesta villimustikasta, niin sellainen käsitys on, ja viranomaiset sanovat, että villimustikka ei voi käyttää elintarvikkeisiin ainesosana. Sen sijaan pensasmustikka on sallittu. Kuitenkin me nähtiin kaupoissa villimustikasta tehtyjä tuotteita, ja myös erään suomalaisen kollegan mukaan niin he on neuvotelleet, tai ruotsalaiset on päässeet sinne kuitenkin myöskin elintarvikkeelle, jossa on villimustikkaa, ja saaneet sille tämmöisen terveystuotestatuksen. Myös gluteeniton kaura voi olla vähän ongelmallinen, mutta kanavia saattaa löytyä, että ei kannata sitten kuitenkaan heti ehkä heittää pyyhettä kehään, jos niinku määräykset virallisesti sen kieltää. En kehota missään mielessä kiertämään asioita ja tekemään mitään laitonta, mutta voi olla niin kuin erilaisia ihan sopivia kanavia. Tosiaan niin nämä edellä mainitut seikat tulisi tarkastaa huolellisesti, jotta ikäviltä yllätyksiltä vältytään. Ja tässä esityksessä niin muuten ideoida ei voi, jos koko ajan pitää ajatella rajoituksia, niin en ole kovin ottanut huomioon nyt näitä rajoituksia, vaan olen miettinyt, että näitä ideoita voi hyödyntää muillakin markkinoilla, esimerkiksi Japanissa, Etelä-Koreassa, muualla Aasiassa. Eli luovuutta peliin, mutta huolellisuus on valttia. Sitten vielä muutama yleinen asia, eli perinteinen makumaailma ja tuotteet on hyvin erilaisia Kiinassa, niin kuin noilta videoiltakin nähtiin. Eli siellä perinteisesti on hyödynnetty kaikki eläinten osat, ja myöskin tämmöinen sitkeä, rustoinen, luita sisältävä elintarvike on ok. Ja varmaan niin kuin edelleen suurin osa kiinalaisista noudattaa hyvin niin kuin perinteisiä ruokavalioita. Että missä tämmöinen rakenne ja suutuntuma on usein hyytelömäistä, geelimäistä, liukasta. Meidän mielestä ehkä jopa ällöttävää, mutta he pitää siitä. Et meidän täytyy niinku huomioida se, että siellä ne tottumukset on todella hyvin erilaiset. Tosin länsimaiset tuotteet ja tottumukset on alkaneet yleistyä, eli myös länsimaiset tuotteet sellaisenaan voi olla ihan ok, erityisesti suuremmissa kaupungeissa. Ylipakkaaminen on yleistä ja lahjapakkaukset on suosittuja. Kaiken kaikkiaan niin, no, toi pieni kopio tuommoisesta lappusesta, otin sen takia, että siellä on tällainen sanonta, en tiedä lausunko oikein, suan tian kuu laa, joka tarkoittaa hapan makea kitkerä tulinen. Eli ne on ne maut, mitä kiinalaiset rakastaa. Ja sitten heillä on sellainen sanonta myös, että suomeksi elämän ilot ja surut, että he voi käyttää tätä samaa lausetta myös tämmöisenä elämän filosofiana. No joka tapauksessa, niin jos Suomesta lähdetään viemään tuotteita, niin mielestäni on kaksi tavallaan vaihtoehtoa. Toki on vaihtoehtoja myös sieltä väliltä. Joko tuote sellaisenaan ja lähtee niin kuin skandinaavisella eurooppalaisella
konseptilla tai sitten tuotteen sopeuttaminen paikalliseen makumaailmaan ja kuluttajatottumuksiin. Mutta joka tapauksessa tuotteiden pakkausten testaaminen kuluttajilla on erittäin suositeltavaa. Sitten näihin tuoteideoihin, ja mä tällä kertaa olen jakanut ne 10 eri kategoriaan. Tästä puuttuu esimerkiksi lihatuoteideoita, en ole kauheasti, kaikki ei millään kerennyt käydä messuilla eikä kaupoissakaan, ja sitten varsinaisesti maitotaloustuoteideoita on täällä joukossa, mutta näihin nyt tällä kertaa keskityin. Mustikkatuotteet, tosiaan niitä oli joka lähtöön, ja lähinnä ne oli yleisesti tuontitavaraa, saattoi olla muutama paikallinen tuote joukossa. Tässä näkyy tämmöisiä kansainvälisiä merkkejä, mutta niin kuin JP:n esityksessä tuli esille, niin saattaa olla, että itse mustikan alkuperä jostain muualta, brändinomistaja on jostain muusta maasta, ja valmistusmaa voi olla vielä joku kolmas, että nämä voi olla hyvinkin heterogeenisiä taustoiltaan. Tässä on se mainitsemani esimerkki villimustikasta. Se oli ranskalainen tuote, ihan tällainen perinteinen hillo, että he olivat kyllä päässeet sitten ihan elintarvikkeen ainesosana käyttämään mustikkaa. Sitten tuoteideana niin tällainen mustikkalevite, ihan uusi tapa ehkä, uudempi tapa käyttää mustikkaa vaikka paahtoleivälle kakun väliin kääretorttuihin. Sitten koska suomalaisia marjoja täällä ei tunneta, jos niille nyt sitten luvan saa, mustikkaa lukuun ottamatta. Mansikka on toinen, joka oli esillä, ja tuolla näkyy olevan kirsikka. Mutta jos ajatellaan vaikka meidän puolukkaa, lakkaa tai näitä muita erikoismarjoja, niin niitä ei siellä kyllä näkynyt. Että niiden lanseeraaminen sinne voi olla haastavaa, mutta ajattelin, että ehkä voisi joskus yhdistää suomalaisen marjan johonkin heille tuttuun toiseen marjaan, esimerkiksi karpaloon, joka on joka paikassa tunnettu. Sitten mustikkatee on tietysti, että otetaan sinne mustikan lehtiä, kuivattua mustikkaa. Pandakuvion hyödyntäminen, en tiedä miten nämä suomalaiset pandat, tuskin niitä yleisesti tunnetaan Kiinassa, mutta siitä voisi löytää jonkun aasinsillan, ja joka tapauksessa se pandakuvio on suosittu pakkauksissa. Niinkään muumikuviota ei niin kuin Japanissa se oli ihan hitti, niin täälläkin se saattaa olla tulossa, mutta ei ollut läheskään niin suosittu. Sitten tämmöinen mustikkajuoma on the go-tuote löytyi sieltä kaupasta. Yksi idea voisi olla sellainen. Sitten mennään kauratuotteisiin. Niin kauratuotteita oli paljon sekä messuilla että myös kaupoissa. Ja ne oli lähinnä tuontituotteita Australiasta ja USAsta. Kaurahiutaleita, instant-puuroaineksia, yhdistettynä muihin komponentteihin, lastenruokaa, mysleä, granolaa ja niin edelleen. Seuraavassa esimerkkejä. Ja myöskin tuolla takana näkyy näitä tuotteita näytteenä, että voitte käydä katsomassa. Eli tässä yksi idea olisi yhdistää kaura johonkin toiseen ainesosaan. Eli kaiken kaikkiaan täällä oli aika ennakkoluulottomasti yhdistelty erilaisia komponentteja. Tuossa on esimerkiksi tuo omega-3, niin on yhdistetty kvinoaan kauraa. Ja sitten on kauraa ja riisiä, on niinku ravitsemuksellisesti rikastettua kaurahiutaletta, mutta tietysti pitää ensin tarkastaa sitten, mitkä väitteet on siellä sallittuja. Ja kookokseenkin yhdistettynä kauraa, ei tulisi meillä ehkä heti mieleen täällä kotimaassa. Sitten on tutumpia yhdistelmiä, marjat ja kaura. Lasten ruuat tietenkin voisi olla kova sana, mutta niihin mahtaa liittyä iso selvitystyö, että miten ne saadaan hyväksynnät. Mutta siellä oli baby cereal tehty kaurasta, niin se voisi olla kyllä aika kova juttu. Sitten tämä yksittäinen idea, kauraenergiapatukka, niitä on tuolla perällä. Myös saa avata sen pakkauksen ja maistaakin, jos haluaa. Tämä oli sellainen yhdistelmä, että sitä saattoi syödä ikään kuin kaurapuurona tai lusikoitavana välipalana. Tuossa
oikeanpuolimmaisessa kuvassa on sitten tuommoisia erilaisia nesteitä, maitoja ja mehuja ja muita juomia, mihin se muussattiin se snacksi ja sitten se syötiin niin kuin tällaisena lusikoitavana tuotteena myöskin. Sitten se kävi myös niin kuin ihan tuosta paketista syötynä. Tosiaan hunaja oli suosittu, eli se voisi olla yksi komponentti, mitä voi ehkä sen voi yhdistää, vaikka sen maahantuonti sellaisenaan on kielletty, sekin pitäisi selvittää. Sitten oli tämmöinen kaurajauhe, josta voisi tehdä juoman kuppikeiton tai vellin tyyliin. Tai sitten tämä on tullut ennemminkin esille ja myös yhdessä workshopissa käsitelty täällä, että riisikakkujen tapaan kaurasta tuote. Sitten oli suomalaisia ruishiutaleita käyttötarkoitusta. Mä en ollut ihan siinä keskustelussa mukana. Voitte kääntyä Xinin puoleen, hän tutki niitä siellä, jos kiinnostaa toi tuote, että siinä löytyi Suomen lippu. Mutta siellä oli myös ruishiutaleita ja kaurahiutaleita cornflakesin tyyliin. Sitten tällainen idea, että annospakattu aamiainen yksittäisenä, tai sitten sieltä löytyi talimessuilta tämä kuva, niin joka tämmöinen aamiaissetti, että viikon joka aamulle olisi erimakuinen aamupala valmiiksi mietittynä tuommoiseen pakkaukseen. Valmis jauhoseos leivontaan, sisältäen esimerkiksi kauraa, tai säilyvä leipä esim. Tämmöisellä saksalaisella pumpernickel-teknologialla valmistettuna, mutta ehkä muistakin raaka-aineista kuin no, se on tehty rukiista, mutta se yksi tuote oli tällainen, että sillähän saadaan hyvinkin pitkään säilyvä tuote. Sitten mennään juomaideoihin. Tämä nyt on vähän tämmöistä läpijuoksua, mutta diat varmaan jää teille ja voitte myöhemmin niitä katsoa ja tosiaan tuo näytteitä on sitten lisää. Eli juomia oli tosiaan ihan joka lähtöön ja tosiaan alkoholia oli yhdistetty yllättävänkin tuotteisiin, sitten oli terveysvaikutteisia juomia, probiootteja ja pakkaukset oli tosi näyttäviä, että kannattaa satsata pakkauksiin. Ja tämmöinen kuriositeetti, että kauniit miesfigurit myyvät, kun täällä Euroopassa on yleensä niin kuin kauniit naiskasvot, niin siellä oli tämmöisiä kauniita nuoria miehiä pakkausten kyljessä. Eli tuossa just on yksi tämmöinen tuotesarja, jota näkyy aika monissa kaupoissa. Ja tässä näkyy niitä kauniita pakkauksia. Erityisesti mulla viehätti tällainen, missä oli aika isot kuviot, että tuli mieleen, että miksei me voitaisiin, niinku, jos olisi vaikka mustikka, ettei olisikaan sellaista pientä piperrystä, vaan olisi niinku näyttävänä isona, tai joku suomalainen maisema, skandinaavinen maisema, niin vähän niinku uutta ajatusta tähän pakkaussuunnitteluun myöskin. No tässä oli tämmöinen kuin jogurttidrinkki ja vodka, että aika mielenkiintoisia yhdistelmiä. Sitten myös ruusua ja kukkia sisältäviä juomia. Täällä on nämä meidän ruusuyrittäjät, niin tämä oli aika in siellä, että teessä, juomissa, aika monissa elintarvikkeissa oli niinku kukkia ja ruusua. Tosiaan maustettuja maitojuomia, probioottijuomia oli paljon ja oli myös tämmöinen Veggie More, mun käsittääkseni se oli fermentoitu kasvisjuoma. Se oli kaupassa, mutta tekstiä ei ymmärtänyt, eli ollut tulkkia mukana, niin aina ei ihan pystynyt selvittämään. Kasvipohjaiset juomat, niin kuin meilläkin, kaurajuoma, soijajuoma ja niin edelleen. Huna- ja koivunmahlajuoma voisi olla yksi idea. Sitten hanapakkauksia oli myös paljon erilaisista juomista, ei ainoastaan viiniä, niin kuin meillä tuppaa olemaan. Sitten violetit tuotteet on suosiossa. Tämä on muuten ihan nyt eurooppalainen ilmiö, että purple ja tämmöinen violetti on todella niin kuin in. Eli se ilmeisesti yhdistetään flavonoideihin ja muihin terveellisiin komponentteihin. Että tässä oli tämmöinen super purple juoma, joka oli niin kuin funktionaalinen tuote. Ja sitten nämä taisi olla nämä, mitä oli tuossa J.P.n diassakin. Mä luulin, että niissä oli alkoholia, mutta ei niissä sitten ehkä ollutkaan. Mutta saattaisi olla sellainenkin tuote, että on the go drinksu, alkoholilla tai ilman.
puhdas suomalainen vesi totta kai, tuossa oli Baikalin vettä. Tee on siellä tärkeä. Tuossa oli, kävin itse tuommoisessa ihanassa teemyymälässä, missä tämmöinen tyttö teki mulle 3 erilaista teetä, mistä mä sain niin kuin valita. Että jos vaikka teellä yrittäisi Kiinaan, niin voisiko tämmöiset erikoisteemyymälät olla se kanava. Sitten on the go -tuotteita oli tuossa edellä jo noissa muissakin tuotesarjoissa, mutta vielä muutama esimerkki. Eli siellä oli noita Euroopan messultakin tuttuja pussipakkauksia, yleensä erilaisia marja- hedelmäsoseita, ja niitä oli messuilla ja kaupoissa. Ja sitten oli pieniä syötäviä aterioita tai sitten tämmöinen helppo pakkaus lapsille, missä on hyvä kädensiä ja pilli. Ja myöskin näissä on the go -tuotteissa tämä hyytelmäinen rakenne oli aika tyypillinen. Sitten oli tämä, sieltä messuilta oli tämmöinen niin kuin ruokajuomajauhe, näin käsitin, että lisää vain neste. Pähkinät oli siellä myös erittäin niin kuin suosittuja, että oli tämmöinen useampassakin kaupassa näin tämmöisen vitriinin, että daily nuts tai päivän niin kuin pähkinäannos. Et se on ihan samalla tavalla pidetään terveellisenä kuin Suomessakin, ja niitä voisi olla mukana erilaisissa tuotteissa. Sitten suolaisista snackseista, niin perinteiset kiinalaiset snacksit, niin niitähän tehdään sitten mistä vaan, merilevästä, kalasta, mustekalasta, soijasta, sienistä. Että toi keskimmäinen kuva, missä on noita tikussa noita erilaisia mustekala, levä ynnä muita. Tämä oli yhden marketin siinä niin kuin, tavallaan ulos tai sisääntulon kohdalla. Ja me nähtiin, kun tällainen perhe, missä oli pikkulapsi, semmoisia ehkä 3-4-vuotiaita, niin äiti kysyi, että minkä näistä haluat, niin lapsi halusi sitten tämän mustekalasnäksin, että ei ehkä meillä ihan tämän tyyppistä. Mutta sitten oli sitten myös länsimaisia snäksejä on toki tullut kauppoihin, ja niitä oli esillä messuilla. Ja tässä esimerkkinä niin linkosuon ruissipsit, nachot, oli päässyt sialiin tämmöiseen innovaatiovitriiniin. Ja ne ovat muuten brändillä Arne et Elsa, eikä Linkosuo-brändillä, koska Linkosuo-brändin oli joku jo siellä napannut, että he ei voinut käyttää sitä. He oli joutunut ottamaan uuden brändin Kiinan markkinoille. Mutta sitten Angry Birds oli myöskin ihan omalla brändillään. He olivat osanneet ajoissa suojata sen. Sitten sipseissä oli niin kuin paljon tämmöisiä erilaisia, ei toki vain perunasta, näitähän on näkynyt jo paljon. Kasviksista, quinoasta, kaurasta, mistä vaan. Eli tämmöinen terveellisten sipsien tuoteperhe eri mauilla voisi olla yksi idea. Kalapohjaiset snacksit, meidän niin kuin säilyvässä muodossa kalaa, koska siellä tämä suolainen ja katkarapusnacksit, niitäkin on tuolla takana, niin tämmöiset, niin vois olla yksi muoto saada vientiin tuotetta. Juustosnäksit myöskin, niitä näkyi messuilla. Makeista snäkseistä, niin paljon perinteisiä kiinalaisia snäksejä, kuivattuja hedelmiä, marjoja, marjoista ja hedelmistä tehtyjä snäksejä ja jellituotteita. Mutta oli sitten myös länsimaisia tuotteita paljon, kuten patukoita, keksejä. Ja Kiinassa ei kaiken kaikkiaan niin paljon käytetä makeisia makeita tuotteita kuin meillä. Ja myös ne snacksit on vähemmän makeita. Eli kehotan myös maistamaan tuolla semmoisia niin kuin marmelaadityyppisiä semmoisia hedelmä niin kuin välipaloja, niin ne on ihan erityyppisiä kuin mitä meillä on täällä. Messuilla oli tommoinen eri tarkoituksiin räätälöityi välipalapatukkoja. Eli semmoinen tuotesarja voisi olla funktionaaliset painonhallintaan fitness-tuotteena. Tämä oli juurikin se marmeladityyppinen snacksi, jossa oli semmoinen vähän sitkeä rakenne ja ei kovin makea, mutta se oli aika tyypillinen siellä.
Sitten tämä jelli- ja hyytelömaailma. Mä ehkä Ching osaa valaista, miten näitä käytetään, mutta niitä oli todella paljon ihan tällaisia röykkiöitä kaupoissa, missä kilohinnalla myytiin sitten eri makuisia ja värisiä ja muotoisia. Ja näitä oli paljon. Ja tuosta jogurttijellistä on näytekin tuolla, että se saattoi olla kylmätiskituote, että en tiedä uskaltaako sitä maistaa, mutta voitte ainakin katsoa sitä. Hyvinvointituotteet, niin kuin oli puhetta, niin se hyvinvointiajatusmaailma on tullut myös Kiinaan ja myöskin länsimaisessa muodossa. Kuitua sisältäviä probiootteja, fitness-tuotteja, tuotteita. Sitten nämä kauneustuotteet, joissa halutaan vaikuttaa esimerkiksi ihon tai hiusten hyvinvointiin. Semmoisia oli näköpiirissä. Ja todella sitten näitä outoja yhdistelmiä näissäkin löytyy. Tuossa oli ihan laktobasilli, siis maitohappobakteeri hyllykaupassa. Ja näitä probioottituotteita näkyy tässä kuvassa. Tässä kuvassa on se sama probiootteja sisältävä pilli, mistä JP:llä oli se video. Eli se oli tosiaan hitti, siellä tungeksittiin sillä standilla. Kaikki halusi maistaa jostain syystä juuri sitä tuotetta. Sitten oli tosiaan outo yhdistelmä papu plus ohrapuuro. Eli kannattaa niinku miettiä, että jos vaikka kaurasta haluaisi viedä, niin voisiko se yhdistää johonkin heillä suosittuun, tai mikä se yhdistelmä voi olla jotain ihan muuta kuin meillä täällä. Ja sitten on nämä kauneus- ja terveystuotteet, niin mustikka, jelli, voisiko sellainen tuote olla. Koivunmahlapohjaiset tuotteet ja ne yhdistettynä sopivasti, niin kuin tuossa edellä jo olikin. Probiootteja sisältävä jäätelöaines, pellavasiementuotteita. Pellavan siemenhän on meillä Suomessakin hyvin lyönyt läpi, niin ainakin messuilla näkyy noita, ja tämä oli muistaakseni messuilta tämä kuva. Sitten oli fitness-chipsejä, eli yhdistetään tavallaan niin kuin kahden eri tuotekategorian tuotteita, ja oli jopa sitten tuommoisia kollageeni-chipsejä. Ja sitten oli tällainen fitness-tuote kasviproteiini, sitten heillä oli tosi näyttävä standi messuilla. Eli meilläkin tämä kasviproteiiniosaaminen on nyt vahvaa, niin sen vieminen uusissa yllättävissä muodoissa. Erilaisten terveystuotteiden tuoteperhe, tämä oli ruotsalaisten standi, eli he olivat niin kuin brändinomistajia ja teettäneet samalla brändillä niin kuin aivan erityyppisiä tuotteita sitten. Niin kuin hyvinvointiin liittyen. Tässä on tätä kauneus- ja shottimaailmaa, mitä Japanissa myöskin oli, että tämä on mun mielestä sellainen niin kuin tavallaan todella lisäarvoa sisältävä tuote, premium-tuote, erikoistuote, jota voi myös hinnoitella varmaankin ihan eri tavalla. Kun mennään vähän elintarvikealalta sivuaville aloille, niin siellä voi löytyä niin kuin, ja sitten myöskin ihan uutta bisnestä. Tässä oli myös tämmöinen funktionaalinen kauravalmiste, johon tuohon tuotteeseen oli lisätty ties mitä ainesosia, että sille saatiin niin kuin terveysvaikutteita. Tämä terveysvaikute, mä nyt puhun oikeastaan vähän niin kuin lainausmerkeissä koko ajan, koska mitä se sitten lainsäädännöllisesti merkitsee, niin se pitää selvittää. Ravintolisän maailma tosiaan niin kuin noi kauneustuotteisiin liittyen, niin kehottaisin myös tätä maailmaa tutkimaan, koska siellä niin kuin saattaa olla mahdollisuuksia, saattaa myös lainsäädäntö mielessä olla erilaiset mahdollisuudet kuin ehkä elintarvikepuolella tietyille tuotetyypeille. Että tässä oli muuten mielenkiintoinen, yhdessä kaupassa oli suomalaisia, näähän on, ei ole suomalaisia alun perin nämä tuotteet, mutta suomalainen maahantuoja viejä on saanut nämä suomalaisilla teksteillä sinne kiinalaiseen kauppaan. Et siinä voisi olla yksi kanava saada omia tuotteita. Tässä on muutamia muita esimerkkejä noista ravintolisätyyppisistä, niitä on myös tuolla takana nähtävillä. Hunaja oli suosittu, ja siellä tosiaan tämä manukahani oli se
tunnetuin siellä, mutta sitä ei sinällään voi nyt ajatella, mutta jos se on mahdollista yhdistää muihin tuotteisiin. Siinäpä se, aikatauluissa pysyin. Ja tässä on vielä tämmöinen meidän ryhmäkuva ja yksi meidän osallistujista, Mannerin Heikki, niin hän oli jo etabloitunut sinne Kiinaan, hänellä oli oma kahvilaketju siellä. Oli todella hauska sattuma, että sieltä löytyi Mannerin kahvila, josta sitten haimme hyvät kahvit. Kiitoksia kaikille ja tuossa on mun yhteystiedot, jos joku haluaa tietää näistä enemmän, niin voi olla yhteyksissä. Kiitokset. No niin, kiitos Kaima. Ja tämä oli kyllä todella aika pitkä, mutta varmasti aika moniulotteinen teille tämä Eeviksen esitys. Ja varmaan pitkäksikin aikaa saattaa siitä ideapankista riittää ideoita pureskeltavaksi. Tosiaan meidän verkkosivuilta saatte sitten vielä, hauska ilme, niin verkkosivuilta saatte sitten sitä esitystä jatkotarkastella. Mutta nyt mennään webinaariasioissa eteenpäin ja Johanna Heikkinen pääsee kohta ääneen, mutta pari sanaa vielä ennen kuin painat JP-nappia. Eli Johanna edustaa tällaista vientikauppaa tekevää yritystä kuin Fortune Falls. Ja hän on tosiaan pitkän uran Kiinan tuntija ja nyt hän tänä kesänä itse muuttaa sinne Shanghaihin. Eli myöskin palvelee sitten sieltä käsin teitä. Ja tässä esityksessä hän esittää tällaisen checklistan sitten Kiinan markkinalle suuntaaville yrityksille, että voitte tässä laittaa mielessäni rasti ruutuun, että mitkä asiat on jo hoidettu ja mitä ehkä pitäisi vielä teidän tarkistaa. Mutta annetaan Johanna nyt sitten esittäytyä. Hei, Dacia Hao. Terveiset Pekingistä, jossa olen tällä hetkellä, kun katsotte tätä videotervehdystä. Juuri sen takia olin vähän estynyt tulemaan paikan päälle, mutta uskon, että teillä on ihan mahtava päivä edessä ja hyviä asiantuntijoita puhumassa tänään. Mun nimi on Johanna Heikkinen ja toimin Kiinan liiketoiminnan asiantuntijana. Ja olen toteuttanut kaikki nämä Food from Finlandin, Kiina ja Hongkongin tapahtumat ja messut, ja varmasti monia teitäkin on häiriköinyt messurekrytointien osalta, ja monien kanssa olen myös matkustanut Kiinassa. Ja nyt olen kesällä muuttamassa itse Pekingiin, ja tavoitteeni on siellä paikan päällä edesauttaa suomalaisten elintarvikkeiden vientiä. Olen tänään kertomassa teille mun näkemyksistä, että miten voitte arvioida sitä, että onko Kiinan markkina just teidän tuotteelle sopiva markkina. Ja vaikka teillä olisi kuinka ihana ja hyvä tuote ja näette, että hei, että Kiinaan pitää lähteä, niin ihan ensimmäisenä, ihan ykkösjuttua, varmistakaa, että sille teidän tuotteelle on vientiluvat olemassa. Varsinkin jos on kyse eläinperäisistä tuotteista, niin eläinperäisillä tuotteilla täytyy olla Suomen ja Kiinan välinen suhde, yhteistyösuhde. Ja jos teillä on jotain yrttejä käytetty tuotteissa, niin pitää varmistaa se, että yrtit on nimenomaan elintarvikekäyttöön tarkoitettuja tuotteita Kiinan markkinoilla, ettei niitä vaan luokitella terveystuotteiksi tai lääketieteellisiksi raaka-aineiksi. Eli tarkistakaa ihan ehdottomasti se, että onko ne teidän tuotteet semmoisia, onko ne raaka-aineet sellaisia, että niitä saa elintarvikkeena viedä Kiinaan. Ja nyt tässä kohtaa ihan teidän paras ystävä on Evira. Ja mä tiedän, että Eviralla on ihan tosi huipputyyppejä ja he varmasti teitä auttaa kaikkiin vientiin liittyvissä asioissa. Ja te voitte olla Eviraan yhteyksissä muun muassa sähköpostilla, eli sellainen sähköpostiosoite kuin aasia@evira.fi. Toinen teidän ystävä on Tulli. Eli Tullilta saatte myös vientiin liittyviä dokumentteja ja ohjeistukset, mitä sinne Kiinaan sitten lähdetään viemään, kun nyt olette ensin teidän vientiasiat tarkistaneet. Sitten kun te olette ne teidän vientilupa-asiat varmistaneet ja Eviran kanssa suhmuroineet ne teidän tuoteasiat järjestykseen Kiinan markkinoille, niin miettikää se, että onko se teidän tuote säilyvyys sieltään sellainen, että se ensinnäkin kestää sen kuljetuksen sinne Kiinaan. Kuljetuksessa saattaa mennä se pari kuukautta.
Toisaalta se joutuu ehkäpä seisomaan siellä tullivarastossa jonkin aikaa, ennen kuin tulli katsoo, että okei, että tuote on kelvollinen sinne Kiinan markkinoille. Ja sitten toisaalta ennen kuin se tuote saadaan loppuasiakkaalle, voi olla, että se joutuu varastossa jonkin aikaa seisomaan. Ja toisaalta kun te saatte sen siellä Kiinassa hyllylle, niin voi olla, että se siellä Kiinassakin joutuu siellä hyllyllä jonkin aikaa seisoa ennen kuin asiakkaat sen löytävät. Eli varmistakaa se, että siinä teidän tuotteessa on tarpeeksi pitkä säilyvyysaika. Koska ei kukaan kiinalainen asiakas halua ostaa sellaista tuotetta, jossa on jo eräpäivä kulunut, kun tuotteet saapuvat kaupan hyllylle. Nyt kun te olette varmistuneet siitä, että tuotteet hyväksytään Kiinaan, ja tuotteen ikäkin on sellainen, että se kestää kaiken tämän ketjutuksen ennen kuin se päätyy sinne lopulliselle asiakkaalle, niin kyllähän teidän täytyy varmistua myös siitä, että se tuote on aidosti sellainen, mitä ne kiinalaiset haluavat oikeasti nauttia siellä. Kiinassa on tosi pitkä ruokailuperinne ja ruoka on heille erittäin tärkeä elementti ja oikeasti todella merkittävä osa heidän jokapäiväistä elämää. Ja se on ihan fakta, että kiinalaista ruokakulttuuria me ei pystytä Suomesta käsin muuttamaan. Että kyllä se on niin syvään juurtunut se kiinalainen ruokailutottumukset ja se makumaailma ja kaikki muu, mitä siihen ruokailuun liittyy. Mutta se, mitä me pystytään antaa, on ehkä niitä raaka-aineita ja toisaalta siihen kiinalaiseen ruokavalioon lisäksi niin tällaisia vähän puhtaampia ja parempia juttuja kuin mitä ehkä ne paikalliset pystyvät tarjoamaan. Kannattaa myös miettiä se, että mitä ne kiinalaiset sitten loppupelissä syövät, mikä se heidän makumaailma on ja milloin he syövät. On selvää se, että eri ikäryhmillä on vähän erilaiset tottumukset, eli miettikää sen oman tuotteen näkökulmasta, että ketkä on loppupelissä ne loppuasiakkaat justiinkin siellä Kiinan markkinoilla. Nuoret ovat tottuneet syömään vähän eri tavalla kuin ne vanhemmat ihmiset. Sitten ehkä kannattaa miettiä sitä, että onko se makumaailma niissä teidän tuotteissa kuitenkin hivenen liian eksoottinen. Tai jos ei se ole eksoottinen, niin onko se liian tylsä? Kuitenkin Kiinassa ollaan totuttu makuihin ja siellä on käytössä paljon erilaisia chilejä ja erilaisia kastikkeita. Ja jotkut kiinalaiset jopa sanovat, että suomalainen ruoka on hivenen liian lattean makuista heidän makuunsa. Mutta se, mitä me pystytään tarjoamaan, on nimenomaan ne puhtaat, ihanat, luonnonmukaiset raaka-aineet, mitä Kiinasta ei välttämättä saa. Sitten tosiaan, jos ajatellaan näitä suomalaisia tuotteita, että meillä on tällaisia kansallisylpeyksiä kuin ruisleipä ja salmiakki, mutta valitettavaa on se, että suurin osa kiinalaisista ei ymmärrä tätä ihanuutta. Mutta siellä on niitä marginaalisia ryhmiä, jotka voivat hyvinkin olla myös näille tuotteille teidän asiakkaille. Nyt kun olette päättäneet, että hyvä, meidän tuote on sopiva Kiinan markkinoille ja tiedätte, kenelle te niitä tuotteita myytte, niin miettikää myös se, että miten te erottaudutte kilpailijoista. Kiinahan on ihan valtavan kokoinen markkina ja muutkin maat ovat ymmärtäneet ne markkinoiden mahdollisuudet. Eli siellä löytyy tarjontaa niin paikallisesti kuin sitten ympäri maailmaa. Ja nyt sun täytyy miettiä se, että mikä se sun tuotteen oikeasti tekijä on, joka on se, millä sä pystyt sen sun tuotteesi myymään läpi niille kiinalaisille. Ja tässä kohtaa, enkä nyt edes puhu pelkästä isänmaan rakkaudesta, mutta oikeasti kokemuksesta, niin se teidän valttikortti on Suomi. Ja nimenomaan Suomen luonto, Suomen puhtaus, Suomen vesi, Suomen raaka-aineet. Ne on niitä juttuja, mitä te haluatte kertoa niille kiinalaisille asiakkaille. Ja se on ihan fakta, että suomalainen vesi on maailman puhtain vesi. Ja esimerkiksi tuolla alkoholimaailmassa, niin kyllä ne ostajat ymmärtää, kuinka tärkeää on se, että raaka-aineena on käytetty puhdasta vettä. Sun täytyy myös miettiä se, että ymmärtääkö se asiakas oikeasti, että mistä se maksaa. Mä uskoisin, että kukaan suomalaisista tuottajista ei pysty myymään bulkkihintaista tavaraa kiinalaisille, eikä myöskään ole sellaisia resursseja, että sä pystyt tarjoilemaan koko Kiinalle niitä sun tuotteita. Ja tässä kohtaa uskon, että aika monellakin tulee se hinta eteen. Eli meidän suomalaiset tuotteet on vaan kalliimpia
kuin ehkä niiden aasialaisten tai ehkä tai jopa jenkkien tai australialaisten tuotteet. Eli tässä kohtaa teidän pitää myös niille kiinalaisille pystyä vakuuttamaan, että sillä hinnalla, mitä te tarjoatte, he saa jotain ihan eksklusiivista ja että he nimenomaan hyötyvät siitä teidän tuotteesta. Miettikää myös se, että miten te aiotte kuljettaa ne teidän tuotteet sinne Kiinaan. Mä veikkaisin, että sen tuotteen loppuhinnasta aika suuri osa koostuu nimenomaan niistä kuljetuskustannuksista. Kannattaa miettiä, että kuinka paljon te saatte niihin laatikoihin, joihin teidän tuotteet pakattuu, niitä tuotteita ensinnäkin. Eli onko se pakkausten muoto sellainen, että saatte mahutettua mahdollisimman tiiviisti niitä tuotteita isompiin laatikoihin ja sitten näppärästi lavoille ja sitten vielä konttiin. Jotkut tuotteet vaativat lentorahtia, koska niissä on kriittisempi se säilyvyysikä. Mutta lentorahtihan on tunnetusti paljon kalliimpaa kuin merirahti. Nyt jos te päädytte merirahtiin, niin huomioikaa myös se, että se teidän pakkaus on sellainen, että se kestää ensinnäkin lämpötilan vaihteluita. Jossa sun merirahti menee vaikka Etelä-Kiinaan, niin siellä on subtrooppinen ilmasto. Eli siellä voi olla hyvinkin kosteaa, hyvinkin kuumaa. Ja silloin esimerkiksi joku pahvipakkaus, niin se voi jopa kärsiä siitä, että se on siellä merikontissa ensinnäkin ja toisaalta sitten siellä sataman varastossa. Ja sitten se, että onko ne teidän tuotteet sellaisia, että ne vaativat muun muassa viilennystä. Et kyllä noilla kuljetusyhtiöillä on nykyisin tosi hyviä vaihtoehtoja eri tuotteille ja eri tarpeisiin. Et kyllä meiltä Suomestakin on viety Kiinaan juustoja ja jopa jäätelöä. Et vaihtoehtoja kyllä löytyy, mutta valikoikaa hyvin huolella se teidän kuljetuskumppani, jotta he ymmärtävät teidän tuotteen vaatimukset ja saavat oikeasti ne teidän tuotteet sinne asiakkaalle niin, että se tuotteen laatu ja pakkauksen laatu ei kärsi. Nyt kun teidän tuotteet on sitten siellä Kiinassa, niin miten te olette valinnut ne teidän partnerit siellä Kiinassa? Aika usein Kiinaan, kun viedään tuotteita, niin sulla on maahantuoja, jakelija, kumppani. Joskus voi olla niin, että maahantuoja on erikseen ja jakelijat erikseen. Joka tapauksessa sulla täytyy olla akkreditoitu maahantuoja, jolla on maahantuontiluvat Kiinassa kunnossa. Eli panostakaa siihen, että löydätte ensin teille sopivan maahantuojan. Ja sitten sen jälkeen mietitään niitä jakeluketjuja, että onko se teidän maahantuoja, joka pystyy jakelemaan niille asiakkaille, jolle tuotteet sitten lopulta menee, vai pitääkö siinäkin välissä olla vielä joku, joka hoitaa sen jakelun erikseen, joko sitten niille jälleenmyyjille tai jopa suoraan kuluttajille. Nyt kun me ollaan Suomesta ja meidän yritykset on verrattain pieniä ja aika pieniä toimijoita noin niin kuin Kiinan mittapuussa, että jos ajatellaan, että kiinalaisessa yrityksessä saattaa helpostikin olla 20 000 työntekijää ja meillä vastaavan tyyppisessä yrityksessä 2 henkilöä, niin ei me voida olettaa, että ne kiinalaiset välttämättä haluaa meidän pikkuyritystä heidän asiakkaakseen. Ja Kiinassa tämä sanonta, asiakas on aina oikeassa, ei todellakaan päde. Et kyllä Kiinassakin he katsovat, että minkälaisten kumppaneiden kanssa he itse haluavat toimia. Ja nyt jos siellä on muualta maailmasta myös tällaisia elintarvikeviejiä, jotka vievät samantyyppisiä tuotteita kuin mitä teillä on, ja he pystyvät tarjoamaan ehkä hieman paremman hinnan ja ehkä vähän suurempia volyymeja, niin voi ollakin, että sen ison maahantuojan jakelijan verkostossa te jäätte auttamatta jalkoihin. Eli etsikää sellaiset partnerit, jotka oikeasti ymmärtää, minkä takia ne teidän tuotteet on ne jo, jotka pitää sinne markkinoille saada. Ja tässä kohtaa mä voin lohduttaa, että ei se loppupelissä niin vaikea ole, että kyllä Suomella on tosi hyvä maine, ja nykyisin Food from Finland ja muut nämä, jotka elintarvikevientiä edistää, niin on tehnyt tosi paljon työtä sen eteen, että Suomen ja etenkin Pohjoismaiden maine tunnetaan, ja pohjoismaisia tuotteita sinne markkinoille halutaan silläkin hinnalla, että ne on hieman kalliimpia ne tuotteet kuin ehkä sitten muiden maiden tuotteet. Nyt kun te olette sinne Kiinaan sitten päättäneet lähteä, niin miettikää nyt vielä kerran
ihan rehellisesti, että onko teillä kuitenkaan resursseja sinne lähteä. Nyt en halua vetää keneltäkään mattoa jalkojen alta, mutta se on hyvä tehdä vielä se tsekkaus, että onko meillä sellaista henkilöä, joka me pystytään sitouttamaan tähän Kiinan markkinoille menoon ja tapaamaan niitä asiakkaita siellä Kiinan markkinoilla, koska face-to-face-tapaamiset on tosi tärkeät Kiinassa ja vaaditaan aikaa siihen, että pystytään ne luottamukselliset suhteet siellä kiinalaisten kanssa rakentamaan. Ja toisaalta Kiinan markkinoille meno, se vaatii investointeja. Et se ei ole ihan ilmaista lähteä sinne Kiinaan ensinnäkään etsimään niitä kumppaneita ja toisaalta tekemään sitä sun yritystä ja tuotteita tunnetuksi Kiinan markkinoilla. Et mikään ei tapahdu Kiinassa yhdessä yössä, mutta sen mä voin luvata, että kärsivällisyys palkitaan, jos ne teidän tuotteet on sopivat sinne markkinoille, teidän yritys tekee hyvän pohjatyön ja olette aidosti innostuneita menemään sinne Kiinan markkinoille. Panostakaa siihen luottamuksen rakentamiseen. Eli ihan yhtä lailla, kun teillä saattaa olla epäilyksiä niiden kiinalaisten suhteen, että onkohan ne nyt kauhean luotettavia ja mitäköhän noiden kiinalaisten kanssa nyt näistä hommista tulee, niin ihan yhtä tavalla ne kiinalaisetkin siellä miettii, että no onkohan nämä suomalaiset yritykset sellaisia, joiden kanssa me halutaan tehdä yhteistyötä. Eli kiinalaiset odottavat, että heidän kanssaan nimenomaan keskustellaan, tavataan, käydään ehkä jopa yhdessä illallisilla ja syömässä ja pystytään vakuuttamaan toinen toisemme siitä, että tässä ollaan ihan oikealla asialla ja halutaan tehdä yhteistyötä ja nimenomaan sillä tulokulmalla, että kaikki hyötyvät tästä kumppanuudesta. Mä voin sanoa sen, että jos te lähdette sinne Kiinan markkinoille sillä, että nyt me mennään käärimään sieltä Kiinasta isot rahat, ettekä välitä yhtään niistä teidän kumppaneista, niin teidän matka loppuu aika lyhyen. Et siinä kohtaa, kun te lähdette kimppaan näiden kiinalaisten kumppaneiden kanssa, niin miettikää myös se, että mitä he hyötyvät tästä yhteistyökumppanuudesta. Koska se on oikeastaan se ainut tapa, että he sitoutuvat tekemään asioita myös teidän eteen. Eli panostakaa niihin liiketoimintasuhteisiin ja henkilökohtaisiin suhteisiin, niin te saatte sen kiinalaisen myös toimimaan teidän etujen mukaisesti. Aika usein Suomessa kuulee sanottavan tämän, että eihän niihin kiinalaisiin voi luottaa ja ne kuitenkin varastaa kaiken meiltä ja kuitenkin ne tulee kopioimaan nämä meidän tuotteet. No se on ihan fakta, että meidän elintarvikkeita ei kiinalaiset pysty kopioimaan. Eli siinä mielessä meidän tuotteet on jo suojattuja. Meidän vettä, meidän raaka-aineita ei pysty kiinalaiset kopioimaan. Mutta mitä he pystyvät teiltä varastamaan? On tuote, tavaramerkit, teidän yrityksen nimi. Et siinä kohtaa, kun te olette jo päättäneet, että jossain kohtaa te lähdette kansainvälistymään, niin tehkää tavaramerkki ja yritysnimen suojaukset jo Kiinassa. Ja tehkää se mahdollisimman laajasti niin, että ne kattaa mahdollisimman paljon teidän palveluja ja tuotteita. Koska nämä on nämä kiinalaiset sellaisia veijareita, että ne kehittää liiketoimintaa myös tämmöisistä tavaramerkkihuijauksista ja yritysnimien rekisteröimisistä. Eli siellä on kahdenlaisia tapoja, että he ovat rekisteröineet tavaramerkin jo itselleen ja he lähestyvät teitä ja tulevat pyytämään teiltä suuria summia rahaa, että saatte sen tavaramerkin oikeudet itsellenne. Tai sitten on niitä, jotka odottaa, kun te lähdette sillä omalla tavaramerkillä myymään teidän tuotteita Kiinan markkinoille, ja he tulevatkin lakimiesten kanssa, että olette käyttäneet väärin heidän tavaramerkkejään. Eli huomioikaa tämä ensin ennen kuin menette Kiinaan, ja suojatkaa omat tavaramerkkinne ja yritysnimenne. Hei, tästä on tosi hyvä ponnistaa. Mä uskon, että kun te otatte ne kiinalaiset asiakkaat ja yhteistyökumppanit ihan ihmisinä vastaan, ihan niin kuin täällä Suomessakin, ja muistatte sen, että te olette yhdessä viemässä niitä teidän tuotteita, ja he on teidän tukena, ne ihan varmasti pystytte onnistumaan. Ja aina muistakaa se, että ei ole kyllä mitään noloa lähteä sinne Suomesta käsin viemään meidän upeita erinomaisia elintarvikkeita. Että mä todellakin toivon, että tuun näkemään teidän tuotteista mahdollisimman paljon Kiinan markkinoilla. Ja hei, olkaa myös muhun yhteyksissä, jos tarvitsette Kiina-apua, koska siellähän minä olen sitten paikan päällä. Kiitos. Zaijian.
Joo, eli siinä oli tosiaan Johanna näin videon välityksellä. Mä tajusin just tuossa, että me itse asiassa tässä keskusteltu yhtään promotion niin kuin ongelmista, niin mä ajattelin, että mä sen nyt ihan pikasti vielä mainitsen. Eli yksi aspekti myöskin, mitä te ehkä haluatte miettiä, on se, että jos te menette perinteistä reittiä, teillä on maahantuoja siellä, ja maahantuoja sitten kysyy vähän rahaa promotion järjestämiseen, niin miettikääpä sitä, että miten te saatte varmuuden, että se menee niin kuin putkeen. Mitä siellä tarkkaan ottaen tapahtuu? Että mitkä on ne mekanismit, millä te pysytte itse myöskin kärryillä, koska helposti siinä käy niin, että järjestetään promootio ja sitten kerrotaan hyvin meni ja se oli siinä. Tai sitten, jos te menette tästä cross-border niin e-commercein kautta, sanotaan, että te olette järjestänyt niin kuin menestyksekkään WeChat-kampanjan, teillä on 1000 yhteisö siellä, jotka innokkaasti kommentoi sitä teidän tuotetta, niin miten te vastaatte siihen reaaliaikaisesti? Eli me ollaan kuitenkin Suomessa, meillä on vaan 5 tunnin aikaa, että onko se ratkaisu se, että teillä on Kiinaa puhuva ihminen, joka suostuu alkaa 5 aamulla hommiin ja se alkaa saman tien vastaamaan niille ihmisille, koska jos te ette vastaa, niin se kuivuu aika nopeasti kasaan se homma. Vai onko se sitten niin, että siellä täytyy olla Kiinan päässä joku? Joo, no niin, mutta se siitä, ja meillä menee nyt, webinaari menee pikku katkolle, eli me jatketaan 3 vartin päästä, eli 12.15. raidekuljetuksista ja niiden mahdollisuuksista. Ja tällä välin me käydään täällä syömässä ja ehkä maistellaan muutamaa kiinalaista tuotettakin. Kiitoksia. Tervetuloa webinaarikatsojille myöskin paikan päälle. Ja nyt seuraavana puhujana meillä on Päivisen Simo tuolta Kouvola Innovationista, eli Kinnosta. Ja hän kertoo meille kuulumiset sitten raideliikenteen logistiikasta, eli mitä sille puolelle kuuluu sitten niin kuullaan nyt. Ole hyvä. Joo, kiitos. Ja hyvää keskipäivän aikaa kaikille. Yritän tässä pitää sellaisen esityksen, kun ruokailun jälkeen aina tahtoo vähän väsyttää, niin että ihan kaikki nukahtaisi. Mutta tosiaan olen Kouvola Innovationista ja sehän on tämmöinen 100-prosenttisesti Kouvolan kaupungin omistama kehitysyhtiö. Eli tässä vaiheessa sanon, että me ei tätä bisnestä tässä oikeastaan tehdä, me vastataan siitä, että tuo infra toimii ja tämä perusplatformi on kunnossa. Eli yritykset sitten, logistiikka-alan yritykset pääosin, niin hoitaa sitten sen bisnespuolen. Käyn tässä nopeasti vähän taustoja läpi te. Ja ehkä sitten sillä tuossa keskivaiheella niin pysähdytään sitten tarkemmin menemään. Eli mennään alun käyn aika vauhdilla läpi. Eli me puhutaan tämmöistä RRT, Pohjoinen kuljetuskäytävä ja Railgate Finlandista. Tuo RRT tulee sanoista Railroad Terminal. Ja se ei ole meidän keksimä lyhennys. Itse en tykkää lyhennyksestä laisinkaan. Tämä tulee sen takia, että me ollaan tuossa Euroopan TEN-T:n ydinverkossa. Ja niin sieltä on tullut määritelmät tälle RRT:lle. Sen takia se on näin. Ja tämä TEN-T:n ydinverkko on Euroopan laajuinen. Ja tämä on se verkko, mitä EU kehittää voimakkaasti. Tämä ydinverkko on siinä mielessä tärkeä meille Kouvolassa, koska Kouvola on ainut Suomessa piste, joka nauttii tämmöistä statusta, eli on maaliikenteen liittyy maaliikenteessä niin kuin tähän TEN-T:n ydinverkkoon. Sillä tavalla selvennän, että kaikki suurin osa satamista Suomessa on tässä ydinverkosta, plus sitten toi Saimaa. Mutta tässä on perustana se, että tuossa on niinku maaliikenteessä, niin rautatie, maantieliikenteessä niin on Kouvolalla hyvä sijainti ja on sitten asioita, mitkä ehkä auttaa tässä työstämisessä näissä asioissa. Tässä on tämmöinen pikku kuva tästä Kouvolasta, eli tuossa on, jos sinne näkyy, niin tuo punainen alue on uutta aluetta, eli kaupunki
lisää. Meillä on 175 hehtaaria siellä logistiikka-aluetta. Se on ihan täynnä ja meille tulee ensi vuoden aikana sitten kokonaisuudessa 350 hehtaaria lisää. Eli siihen panostetaan hyvin voimakkaasti. Ja tästä Railgate Finlandista, tämä on tämmöinen Kouvolan omistama tuotemerkki. Ja tämä liittyy tähän kuljetuskäytävään Aasian ja Euroopan välillä. Eli me tällaisilla Railgate Finland-merkillä niin markkinoidaan tätä kokonaisuutta tuolla maailmalla. Tässä on vähän, mä en näitä lue sen kummasemmin eteenpäin. Ehkä nostasin yhden asian siellä esille. Eli Euroopassa Saksan logistiikkakeskusten liitto tekee 5 vuoden välein tämmöisen rankingin logistiikkakeskuksista. Tähän ei lueta satamia nyt mukaan. Nämä on niin kuin sisämaan logistiikkakeskuksia. Siinä on 30 maata ja 300 logistiikkakeskusta siihen kilpailuun valitaan. Ja me oltiin ensimmäinen 2016, kun tämä julkaistiin, suomalainen, joka pääsi siihen 300 porukkaan. Ja me sijoitettiin aika hyvin sijalle 32 Euroopassa. Ja jos katsotaan Pohjoismaat, Baltia ja Venäjä, niin me ollaan ykkönen. Eli tässä on se tausta, minkä takia me on kehitetty näitä asioita tässä liikenteessä. Tässä on nykyinen konttiterminaali. Meillähän on se valmiina siellä. Ja tuo on 17 hehtaaria, siellä on, pystyy käsittelemään noin 560 000 konttia. Tuossa on tämmöinen merkintä TEU, se tarkoittaa tämmöistä 20 jalan kontin yksikköä. Eli tämä on ihan kansainvälisesti käytetty. Kun puhutaan konttimääristä, niin ne on noita TEUta ja sen takia me käytetään myös niitä samoja määritteitä. Meillä on siellä raitteita 4 kappaletta, noin 500 metriä pitkiä. Se ei ole ihan täydellinen, koska nuo Kiinan junat on 800 metriä pitkiä, niin me joudutaan ottaa 2 erässä ne tuonne alueelle tai 2 eri raiteelle. Mutta se ei ole ongelma, kun se järjestelyratapiha on siinä ihan 1,5 kilometrin päässä. Ja tuossa vasemmassa alareunassa niin on tuo äskeinen karttakuva siitä nykyisestä konttialueesta. Ja sitten tämä isompi alue tässä, niin tämä on uusi intermodal terminaali. Se valmistuu, tai siinä on suunnittelu päättyy just, ja ensi vuonna aloitetaan rakentaminen 2020, niin se on valmis. Sinne voi ottaa 1100 metrisiä junia. Se on noin 40 hehtaaria. Ja kun me ollaan sen tenttiin ydinverkon solmupiste, niin me saadaan myös siihen EU-rahoitusta. Suunnittelu saatiin 1,7 miljoonaa ja tähän rakentamiseen saadaan maksimissaan 20%. Jos me verrataan tässä EU:ssa, niin tämä on aika tasapuolista, tietysti reilu peli, niin jos verrataan Baltian puolella, niin ne saa semmoisen 80%. Tämä on tietysti tämmöinen asia, mikä ei ehkä meitä miellytä, mutta näin se vaan on. Sitten tästä itse reitistä. Jos me katsotaan tämän reitin toimitusaikoja eri kuljetusmuodoilla, niin keskimäärin Suomesta, nyt puhutaan Suomessa, tässä on otettu ne Keski-Euroopan reittiin tuo aika 45 päivää, mikä näkyy, mutta Suomesta jos mennään laivalla, niin se toimitusaika on, jos esimerkiksi Shanghai voi otetaan tuossa, kun se on tänään tullut esille, niin on noin 6-8 viikkoa. Ja rautateitse tämä homma tapahtuu niin, että meillä on se päätepiste tällä hetkellä Kiinan puolella Xianissa keskellä Kiinaa suunnilleen, ja toimitusaika on alle 2 viikkoa. Tosin siinä on ne junat nyt tässä alkuvaiheessa, tämä on 1,5 vuotta toiminut, niin siellä on ollut jonkun verran viiveitä. Se on semmoinen ollut 10-15 vuorokautta se toimitusaika, mutta puhutaan niin kuin karkeasti 2 viikon toimitusajasta. Mutta jatkossa, kun tämä homma saa hiottua kuntoon, niin se toimii. Se 12 päivää on aika lähellä sitä keskiarvoa. Tässä on piste, että koko reitti on rakennettu 4 maan kautta. Jokaisessa on 1 hub ja tässä on ne hubit. Sanoisinko näin, että tämä rakentaminen kesti 5 vuotta. On ihan alusta lähtien ollut mukana rakentanut tätä. Ja
Nämä on neljä eri maata, neljä eri bisnestapaa toimia, neljä eri kulttuuria. Ei ollut ihan yksinkertainen juttu. Haasteita oli, ja senkin voi sanoa, että kaikkein vaikein maan tässä asiassa, kun tätä viettiin eteenpäin, niin oli Suomi. Yllätys, yllätys. Tässä on sitten karttakuva tästä markkina-alueesta, eli tämä on tähdätty ihan pohjoismaisille tuonti- ja vientiyrityksille, eli se Kiinan junan markkina-alue on tämä Pohjoismaat itse asiassa, mutta käytännössä tuossa on junaliikenteessä nyt ollut sitten koko ajan mukana myös muu Eurooppa. Siinä on ollut koko ajan kontteja tuonne Keski-Eurooppaan, niin tullessa kuin mennessä. Ja tässä on tämä kartta, oikeastaan tämä reitti, miten se tuolla Aasiasta tänne pohjoiseen tulee. Ja tännehän on tällä hetkellä junareittejä, on kaksi kappaletta tämmöistä kanavaa Eurooppaan. Eli toi toinen Keski-Euroopan reitti on Valko-Venäjän Puolan kautta, ja tämä toinen on sitten Kouvolan kautta. Tietysti näitä reittejä voidaan laskea monella tavalla, koska sitä kulkee reittejä tuon Trans-Siberian radan kautta. Se voi tulla sitä Pohjois-Kiinan kautta, Mongolian kautta, Vladivostokin kautta. Mutta jos me katsotaan Euroopan kannalta, niin siinä on käytännössä nämä kaksi yhteyttä. Ja näillä pelataan sitten eteenpäin. Tässä on tuotu esille näitä etuja ja tämmöisiä asioita. Marraskuun 10. päivä lähti ensimmäinen juna Kouvolasta Xianiin, ja sen jälkeen se on ollut sitten, alkuun oli kaksi junaa viikossa, ja nyt ollaan menossa kerta viikkoon toimituksiin. Siellä on monenlaista tavararyhmää. Tässä on tämmöisiä esimerkkejä tuotteista. Täällä on, tämähän on tietysti raaka-ainevoittosta sinne Kiinan suuntaan menevään, mutta Kiinasta tänne päin, niin voisiko sanoa näin, että kaikki mitä tuolta myymälöistä kaupoista voi ostaa, niin siinä on se luettelo. Eli sieltä tänne päin on paljon tulossa tavaraa ja tulee koko ajan. Täältä sinne päin, niin tässä on semmoinen asetelma, että toi Keski-Euroopan reitti, niin siellä palautuu kuormissa tämän Puolan Valko-Venäjän kautta, niin noin 30% paluukuljetuksesta Kiinan suuntaan on kuormassa, 70% tyhjä. Meillä on tässä keskimäärin ollut semmoinen 40-100% on se Aasiaan suuntautuva liikenne. Vaihtelee. Mutta siellä on isoja toimijoita tulossa koko ajan mukaan. Ja tämä johtuu siitä, että tuommoiset isot tehtaat ja toimijat, niin heillä on vuosisopimuksia ja heidän kuljetussopimukset tavallaan, tai ne sopimukset ei sisällä rautatiekuljetusta, koska se ei tähän asti ollut oikein mahdollista. Ja niiden muuttaminen niin vie omaa aikansa, eli sillä on nyt just tulossa, että meillä on tässä seuraava juna lähtee 19.6., niin se on ihan täynnä jo, sinne ei pysty enää ottaa lisää. Mutta täällä on semmoisia jänniä tuoteryhmiä, jos tuossa esille ottaa esimerkiksi tämmöinen kivi, niin Suomesta menee noin 100 konttia kiveä kuukaudessa Kiinaan. Ne on vähän isompia kiviä kuin tuolla kadulla pyörii. Yksi kivi painaa noin 10 tonnia ja konttiin menee kaksi kiveä. Ja sitten saattaa tulla, niin kuin yleensä tulee, palautuu sitten vähän jalostetummassa muodossa takaisin, jotta kiinalaiset kivet, mitä tuolla kiveyksiä tehdään täällä, niin saattaa olla suomalaista alkuperää. Mutta ihan esimerkkinä, samoin esimerkiksi joku sahatavara, niin sitä meni 2016 miljoonaa kuutio, viime vuonna 1,7 miljoonaa. Eli tämä kysyntä on kova. Tässä on sitten näistä volyymeista ehkä sen verran voisi kertoa, että viime vuonna meni 350 000 konttia, oli liikenteessä Aasia, Eurooppa. Ne meni käytännössä kaikki tuon Valko-Venäjän ja Puolan kautta. Ja tällä hetkellä on tilanne siellä suunnalla, että se on täysin
ummessa se paikka, eli se ei pysty lisäämään sitä liikennettä. Mutta sitten taas toisaalta, niin tämä liikenteen kehitys rautateitse on aika rajua. Se kasvaa noin yli 100% vuodessa, eli 2020 kahden vuoden päästä tämä määrä on 1 miljoona konttia. Ja sitten kun se Keski-Euroopan reitti, se ei pysty ottaa lisää, niin se tietysti ohjautuu tänne aika paljon, että meille on tulossa paineita tuon liikenteen suhteen. Ja näitä asioita me nyt tässä valmistellaan ja ratkotaan. Olin tuossa tämmöinen Transsiberia Council-kokous oli Shanghaissa juuri samaan aikaan kuin tässä olette tekin ollut siellä tai osa ollut, niin oli myös siellä. Ja siellä oli ihan samanlaiset uutiset tämän Transsiberian raiteen kanssa, että se nousee 1 miljoonaan tonniin ja tähän meidän pitää sitten valmistautua. Tästä liikenteestä sillä tavalla, että kun ennen kuin mennään tähän, tässä on itse asiassa nyt näkyy nuo lähtöpäivät, milloin mikin juna lähtee. Ja nämä on suunniteltu ja nämä on kaikki kiinalaisten kanssa sovittuja. Ja tässähän on kiinalaisen sana painaa aika paljon. Me ei sille voida mitään, meidän pitäisi heidän kanssa elää ja se on ihan hyvä näin. Mutta se johtuu siitä, että Kiinan valtio antaa näille rautatiekuljetuksille kuljetustukea. Ja se kuljetustuki on iso. Kiinan valtio on sitoutunut tässä OPOR, eli One Belt, One Road, silkkitieohjelmassa, niin tukemaan näitä kuljetuksia hyvin pitkäaikaisesti. Ja se tukimäärä on noin $900 miljardia. Puhutaan isoista asioista. Mitä se tekee per kontti? Se on 1000 euroja per yksittäinen kontti, ja se tulee suoraan vientituontiyrityksille. Eli mitä saatte tarjouksen, niin se on mukana siinä. Ja tähän kilpailee sillä tavalla, että jos puhutaan Keski-Kiinan alueesta, niin hinnallisesti tämä on jopa edullisempi kuin laivakuljetus. Sitten kun verrataan nopeus, se myyntiaika lisääntyy aika huomattavasti, jos tämä on 2 viikossa ja laiva 6-8 viikkoa, niin sen tietää. Ja sitten kun hinta on vielä suhtkot edullinen kiinalaisten ansioista, ja sen takia heillä on tässä aika paljon sanavaltaa ja määräysvaltaa. Tässä on tähän tulee jakelu, niin voitte myöhemmin katsoa. Tämä systeemi toimii sillä tavalla, että tässä on pääoperaattori on Kazakstanin rautatiet, siellä on semmoinen KTZ Express-niminen yhtiö. Suomessa on VR ja on VR Transport, niin tämä KTZ Express on VR Transport niin kuin kollegana. Ja he on sitten halunneet tämän järjestelmän, he vastaa koko kuljetussuoritteesta Kouvolasta sijaan ja toiseen suuntaan. Ja he on halunnut rakentaa tällaisen järjestelmän, siellä on tämmöinen Unitrade, tuntematon yritys, tämä on suomalainen yhtiö, ja joka vastaa heidän, tai on niin kuin edustaa heitä Pohjoismaissa. Ja he sitten valvoo sitä Kazakstanin rautateen etua täällä Suomessa Pohjoismaissa. Ja Unitrade on sitten siirtänyt tämän operatiivisen puolen tämmöiselle, kun Kouvola Cargo Handling, tuossa on yhteystiedot, ja he hoitaa niin kuin myyntiä, ja markkinointia ja niin edelleen. Mutta tässä on niin kuin ajatuksena se, että jos te tarvitsette hintoja tai muita, niin omalta logistiikkayhtiöltä se kannattaa pyytää. Eli täällä on, no esimerkkinä voisi sanoa, kun Rolf tuli tänne, niin Kyynet Nagel on yksi sellainen. Ja sieltä häneltä saatte ihan varmasti niin kaiken mahdollisen tiedon. Mutta sitten tässä ihan tästä systeemistä, elintarvikkeista Kiinan suuntaan. Ei ole mitään teknistä estettä. Tarkoitan sillä, että eikö niitä pystytä suorittamaan. Siellä on tämmöisiä reefer-kontteja Kazakstanin rautateillä, mitkä on lämpötilavalvottuja. Se on pakkaskuljetus, jääkaappi, lämpötila tai talvella plus lämpötila plus 18, mitä vaan. Löytyy kalustoa. Heillä on 4500 kappaletta niitä kontteja, ja jos ne kesken loppu, niin ne hankkii lisää. Eli se ei ole niinku mikään ongelma. Meillä on tässä ongelmana tai haasteena on tuo naapurimaa Venäjä.
kun siellä Krimillä jossain vaiheessa tapahtui näitä juttuja, niin siitä syntyi niitä pakotteita. Ja nyt on tilanne sellainen, että me ei uskalleta ottaa kuljetettavaksi elintarvikkeita, pakotelistolla olevia elintarvikkeita, koska siinä on tulkintariski. Sen ukaasin on Venäjällä antanut Vladimir Putin, eli presidentti, ja siinä ukaasissa sanotaan näin, se tärkein osa, mitä me katsotaan, niin siinä lukee kaikki tuonti Venäjälle. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että tämä elintarvikku, kun se menee Kiinaan, niin sehän on transittoliikennettä, eli se ei jää Venäjälle. Mutta siinä on riski, että se viranomainen voi tulkita sen tuonniksi, koska se on tuontia, mutta samalla vientiä. Ja me on tässä sitten tätä asiaa lähdetty viemään eteenpäin. Tätä hoitaa Suomessa on ministeritaso, EU:ssa me ollaan käyty nämä EU-kuljetuspuolen ihmisten, lähinnä Suomen, no Merja Kyllönen siinä on ollut hyvin tämmöisenä kontaktihenkilönä. Sitten me hoidettaisiin sitä Venäjän duuman kautta. Eli tarkoituksena on saada, jotta säännös tästä läpikulusta saadaan muutettu, niin se on ainoastaan mahdollisuus toimia sillä tavalla, että presidentti Putin kirjoittaa siihen, ei koske transittoliikennettä. Ja tämä on nyt menossa, ja me aikataulusta en voi sanoa mitään, mutta odotellaan, me tässä kesäaikana tässä onnistuttaisiin, niin sen jälkeen tämä homma lähtisi taas rullaamaan. Me ollaan perusteella siellä esimerkiksi, että sitähän tapahtuu tänäkin päivänä koko ajan. Esimerkiksi lentoteitse, niin menee suurin osa esimerkiksi Finnairin koneet lentää Venäjän ilmatilan kautta. Eli tämä on ihan verrannollinen siihen lentojuttuun, koska ei nämä tuotteet siellä kontissa maassa käy Venäjän maaperällä. Mutta nämä on semmoisia asioita, mitkä on saatava ehdot. Meidän on pakko saada 100% varmuus tähän asiaan. Esimerkkinä, jos siinä 800 metrin junassa on yksi makkarapaketti yhdessä kontissa, niin se tarkoittaa sitä, että se koko juna seisoo. Sitä ei lähde yksikään vaunu liikkeelle ennen kuin tämä asia on ratkaistu. Niin tämmöistä riskiä ei voi ottaa. Ja nämä on semmoisia asioita, mitä me joudutaan aika paljon tekemään, ja sen takia tämä koko kuljetuskäytävä tässä, niin tämä on hoidettu sillä tavalla, jotta me on hoidettu tämä erittäin korkealla tasolla niin kuin valtioiden kautta, ja me sitten koetaan tämä rooli tämmöisessä yhteiskunnallisessa roolissa, että pyritään hoitaa tämä perusta tähän kuntoon, että yritykset voi tehdä sitä bisnestä. Ja me tässä on muutama kuva tuosta lähtö 10.11. kun se juna lähti. Sen verran, jos voin mainostaa, niin tässä oli, tämän voi sanoa, että tämä oli Kyynet Nagelin juna, ainakin suurimmaksi osaksi. Eli he olivat ihan alusta pitäen ollut tässä mukana ja tietävät hyvin, osaavat tämän asian. Ja mulla on tässä sitten tämmöinen lyhkäinen parin minuutin video. Tämä kertoo yhteistyötä kiinalaisten kanssa. Meillä on Xianin kanssa huomenna niin täällä Helsingissä tämmöinen promotilaisuus, missä markkinoidaan Suomea ja Xianin päätä investointeihin ja tämmöisiä. Tämä on tämä video meidän tuottama, mutta yhdessä tuon Xianin kanssa. Tämä ei ole vielä ihan viimeisin versio, koska meiltä puuttuu tuo Xianin tämmöiset haastatteluosuudet tästä. Mutta saanko me toimimaan tämä? Joo. Anteeksi, tämä on nyt väärä filmi. Joo. Mulla on nyt väärä filmi. Mulla on kyllä tikulla se oikea filmi. Pystyykö sen nopeasti laittaa tuohon? Otetaan toinen kerta. Eli tässä hyvin nopeasti tämmöinen lyhyt yhteenveto tästä. Eli niin kuin elintarvikkeiden kannalta niin on tulossa mahdollisuudet toimia nopeasti ja molempiin suuntiin. Sen verran vielä mainin, täällä oli alkoholipuolen ihmisiä ja juomapuolen ihmisiä. Nämä ei ole siinä pakotelistalla, nämä toimii jo nyt. Mutta elintarvikkeet, mitkä on niissä pakotelistoilla, niin niiden kanssa meillä on vähän vielä tekemistä. Kiitoksia. Joo.
Kiitoksia. Tämä oli oikein informatiivinen ja olisi mielenkiintoista kuulla tästä junavaihtoehdosta yhtenä potentiaalisena uutena rahtivaihtoehtona. Ja nyt tosiaan meillä on agendasta poiketen, niin meillä on kaksi yhden slaidin esitystä vielä. Eli Tiina Lampisjärvi näyttää tuolta ruokatiedolta, niin hänellä oli informaatioasiaa slaidin verran. Ja sitten meillä on William Chu, joka kertoo hieman tuosta taas niin paviljongista tuolla Kiinassa. Mutta Tiina, tuu sä aikana. Joo, kiitos. Eli mä oon Tiina Lampisjärvi Ruokatietoyhdistyksestä ja mulla on tässä itse asiassa Itä-Suomen yliopiston tiedonanto, jonka kanssa me ollaan tässä asiassa oltu jonkun verran yhteistyössä, niin saadaanko tuonne se... Nyt te, jotka Kiinaan olette menossa ja olette täällä nyt jo hyvin, ehkä jo päässeet alkuunkin, niin tämä Kiinan elintarvikelainsäädäntöhän on uudistunut ja siellä tapahtuu tässä asiassa paljon edelleen. Ja nyt olisi mahdollisuus lähteä ikään kuin vähän syvemminkin tästä asiasta oppimaan. Tämän Itä-Suomen yliopiston lainsäädäntötutkimuksen puolella on tähän liittyvää tutkimustoimintaa. Heillä on hyvä yhteistyö Kiinaan, mun käsittääkseni parinkin eri yliopiston kanssa. Ja he järjestävät nyt kesällä osana, se on kesäyliopistoa tai avointa yliopistoa, tällaisen kurssin, jonne voi siis ilmoittautua. Se on kaikille avoin koulutus, eikä varmaan, mä en löytänyt vielä ilmoittautumislinkkiä, mutta siis ei ole puhuta mistään isoista summista, mutta siis en ole ihan varma, kuinka monimuotoista se opetus on, mutta tässä on harvinaisen hyvät asiantuntijat, nimittäin sieltä Kiinasta on nyt tulossa sitä delegaatiota johtaa tällainen tohtori Pinghui Xiao, joka on siis valmistellut tämän Kiinan Food Safety Lawn e-commerce-osuuden. Eli hän on niin kuin paras mahdollinen asiantuntija kertomaan tästä asiasta, ja hän on siellä sitten käytettävissä tämän tilaisuuden ajan, ja sieltä tulee myös lakiasiantuntijoita muitakin tähän seminaariin, ja sitten kuullaan myös suomalaisten asiantuntijoiden puheenvuoroja ja näin päin pois. No jos teillä on mahdollisuutta investoida tämmöistä noin 10 päivän koulutuskokonaisuutta, tai jos teidän organisaatiossa teillä on jotain, joku toinen, joka voisi siihen osallistua, niin sitten myös täällä Helsingin päässä, siis toi oli Joensuussa, Helsingin päässä järjestetään tällainen puolen päivän tilaisuus, joka on seminaari- ja verkostoitumistilaisuus. Siellä nämä samat asiantuntijat ovat käytettävissä, ja ajatuksena on nimenomaan, että siinä löydettäisiin näitä yhteyksiä, ja teillä on mahdollisuus siellä sitten kysellä ihan näistä käytännön asioista myös näiltä asiantuntijoilta. Ja se on ihan maksuton tilaisuus, ja ilmoittautua voi tälle tutkijatohtori Harriet Lonkalle, joka tässä on ollut aktiivinen ja järjestää myös niin kuin paljon muuta tässä tämän asian ympäriltä. Voin tässä sanoa sen, että tämä liittyy siihen, että tässä on myös Hunanin maakunnan ja käsittääkseni tuon Kymenlaakson maakunnan välillä tällainen virallinen vaihtosopimus, ja tänne Suomeen ollaan perustamassa tämmöistä puhtaan ruoan keskusta, jonka kotipaikka on Turku, ja Turun ammattikorkeakoulu on tässä sitten sitä keskusta rakentamassa, ja täällä on niin kuin osittain yhteyksiä siihen ja myös siihen, että siellä on tämmöinen kauppahuone rakenteilla sinne Kiinaan. Tai se on ilmeisesti jo avattukin nimenomaan suomalaisille ja muille pohjoismaisille tuotteille. Tällainen mahdollisuus. Siellä, mulla on täällä myös muutama paperi tästä asiasta, ja jos te laitatte vielä sen toisen dian sieltä, siellä on perässä vielä toinen, niin nämä asiantuntijat, jotka tässä on niin kuin vetämässä tätä joukkoa, niin ne on aika vakuuttavia. Että näin. Mä en varsinaisesti tiedä itse enempää, mutta voitte kysyä tältä Harrietilta. Kiitos. Joo. Kiitoksia. Kiitoksia, Tiina. Ja sitten meillä oli vielä William Chu, niin hän halusi pikkasen kertoa tuosta Suomi-paviljongista tuolla Kiinassa. Ja so, please welcome, William. Floor is yours. Thank you. Hi, my name is William Zhu. I'm come from Hangzhou. I'm staying in Helsinki. 2 years ago, I started this Think Trade platform. Think means Finland in China. Now I'm working with Uusimaa Regional Mayor, Aussie Savlainen.
And now we've been established a Finnish pavilion in Hangzhou. Hangzhou is a location really close to Shanghai, and it's the e-commerce pilot city in China. So also, I think everybody know Alibaba. It's the headquarters of Alibaba. So this pavilion have four different kind of specialist points. We have Finnish igloo inside. We have all exhibition area with Finnish wooden and design with also bird trees, those kind of forest area. So this is permanent location in Hangzhou. It's trying to exhibit all the Finnish products in that location. And we try to connect with all the distributors and the wholesalers in that area. So every Finnish products is welcome to join the Finnish pavilions. And we can help them connect all the buyers. So we've been creating so much news in China at the moment. We've been visiting China with, I think, 20 companies before. We have news in China about 15 newspapers. And all the government is really supportive at the moment to support Finnish products export to China. So we provide all the services to the customs service and also lots of advice for the Finnish company. So if you have any questions, feel free to ask me. Okay, thank you. Thank you, William. This will be a kind of marvelous opportunity for Finnish companies in coming months. Ja nyt oikeastaan seuraavaksi, koska viime kerralla tuli pyyhkeitä, että asiantuntijoita ei esitelty kunnolla, niin nyt me otetaan kunnon esittely. Eli mä pyytäisinkin, että asiantuntijat käyvät tähän jonoon kuin pingviinit ja sitten kohti minua ja esittäydytte seuraavasti nimi, organisaatio ja hyvin lyhyesti yhdellä lauseella, mitä te oikeastaan teette. No niin, eli ensimmäinen potilas. Hei, olen Heli Hietamies yrityksestä Kolster Oy AB. Ja meidän firma on keskittynyt immateriaalioikeusasioihin, eli patentteihin, tavaramerkkeihin, malliasioihin, verkkotunnuksiin. Ja toimin Kolsterilla IPR-lakimiehenä. Olen ollut siellä 15 vuotta. Ja näihin immateriaalioikeusasioihin ja vastaaviin niin voi minulta sitten kysyä. Terve, olen Karolina Tanskanen, Pohjola Mustikka Oy. Meillä on sisaryritys Kiinassa, Shenzhen Pilbury Industrial Corporate Limited, jonka kautta tehdään tiivistä yhteistyötä, tehdään elintarvikkeiden vientiä Suomesta Kiinaan ja voidaan joko neuvotella siitä, että sopiiko teidän tuote meidän tuoterepertuaariin, tai sitten voidaan auttaa teitä omien kanavien kautta Kiinan markkinoille, eli vientikaupan tukitoimet. Nimeni on Kari Rönkkö ja tuun semmoista nimeltä C-Turva nimestä asiantuntijaorganisaatiosta, ja me autamme yrityksiä muun muassa laittoman kaupan torjunnassa, ja ennen kaikkea tunnen Kolsterilla tehdään yhteistyötä heidän kanssa myöskin, mutta me ei suojata tavaramerkkiä, vaan ennen kaikkea katsotaan teknisesti sitä asiaa, että miten kuluttajat pystyvät tunnistamaan tuotteen, tai miten kuluttajalle voidaan turvallisuuden tunnetta esimerkiksi QR-koodin kautta tarjota. Hei kaikille, mun nimi on Rolf Markkanen. Tulen firmasta Kyynet Nagel ja teemme paljon muutakin kuin sitä junakuljetuksia. Olemme maailmanlaajuinen logistiikkayhtiö ja vietäessä Kiinan markkinoille, niin yksi on varma, siinä tarvitaan logistiikkaa. Hei, Harri Perämäki myöskin Kyynet Nagelilta ja taustaa logistiikasta semmoinen 13 vuotta. Autan mieleni kaikissa kysymyksissä. Hei, ja mä olen Maria Frosterus Finverasta ja me ollaan valtion omistama erityisrahoitusyhtiö ja meidän tuotteita on lainat, takaukset ja vientitakuut yritykselle ja meidän erityisenä fokuksena on yritykset, joilla on vientiä sekä kenellä on sitten tähtäimessä kasvu ja kansainvälistyminen. Ja nimi oli Eeva-Liisa Häkliä Foodvestistä, niin kuin tuossa
esityksessä tuli ilmi, mutta meidän palvelut käsittää tuotekehityspalvelut, laadunhallintapalvelut, markkinatutkimus, kuluttajatestaus yrityksille ja autamme myös projektisuunnittelussa ja rahoituksen hankkimisessa. Ja yhden mainospuheenvuoron miellyttää varmaan Fennopromoa, eli näiden workshoppien ansiosta, niin mä juuri tsekkasin, niin olemme tehneet kehitystyötä nyt 8 yritykselle näihin ideoihin liittyen, jotka on täällä tullut esille. Siellä on ollut 5 tuotteen tuotekehitystä, 1 ison Tekes-hankkeen erittäin vaativan tuotteen kehitysprojekti, säilyvyystestausta, kuluttajatestausta muun muassa. Moi, Artur Suurov Kisu-komppanystä. Me teemme tuotekonseptointia, myyntikonseptointia ja markkinointisuunnittelua Kiinan markkinalle. Me ollaan Panun kanssa viimeistä 3 oltu Myllyn parhaalla ja siellä saatu meidän Myllyn parhaan tuotteet Walmartiin, Carrefouriin, Tescoon, JD.comiin, Tmalliin ja WeChatissakin ne ollaan myyty, eli kokemusta on. Panu Kimmo, eli Kisu Companyssa samoin. Ja Artur sanoikin jo kaikkein tärkeimmän. Kiitos. Joo, Tiina Lampisjärvi äsken jo pääsinkin ääneen. Me ollaan siis yhdistys, jolla on 300 jäsentä, jotka käyttää Hyvää Suomesta -merkkiä. Me edustamme suomalaista raaka-ainetta ja suomalaista teollisuutta ja suomalaista kauppaa. Ja tässä vientipuuhassa me ollaan oltu mukana alun alkaen tämän Food from Finland-ohjelman niin kuin idean luojana ja alkumpanijana. Ja sitten nyt tätä nykyään niin ollaan tehty arktisen Arctic Food from Finland-konseptia, jolla voitaisiin tätä suomalaisen ruoan tunnettuutta nostaa ja ollaan tehty siihen liittyviä tutkimuksia yhteistyössä Luken kanssa ja rakennettu siihen viestintäkonseptia, joka on vapaasti kaikkien yritysten ja muiden vienninedistäjien käytössä. Hei vaan, mä oon Saara Lönnroth ja Eviran vientitiimistä. Ja niin kuin tässä on monta kertaa tullut jo esille, niin erityisesti Kiinaankin, niin ne viennin viranomaisvaatimukset on ihan A ja O selvittää heti alkuunsa. Ja mä itse työskentelen semmoisessa PK-vientihankkeessa, jossa kollegani Sanna Kiurun kanssa ollaan erikoistuttu siihen, että PK-yrityksille annetaan neuvontaa nimenomaan näistä viennin viranomaisvaatimuksista. Ja lisätietoa evira.fi/pk-vienti. Joo, hei, mä oon Rami Toivonen, mä oon pakkausmuotoilija, graafikko. Mulla on asiakkaana ihan pieniä yrityksiä, mutta ihan aika tosi isojakin kansainvälisiä yrityksiä, joita ihan Kiinankin sit on viety. Jos kiinnostaa, niin käykää katsomassa mun vaikka kotisivulta ramitoivonen.fi. Hei vaan kaikille. Mun nimi on Laura Männistö ja työskentelen Makerissa. Tehdään kuluttajamarkkinatutkimuksia elintarvikealalla Suomessa ja ulkomailla. Ja oma osaamiseni keskittyy elintarvikelainsäädäntöön ja tuotekehitykseen. Joo, Kim Moström myöskin Makerista. Ja tosiaan mä keskityn enemmän siihen kuluttajatutkimus, markkinatutkimuspuoleen. Ja niin kuin sanottu, niin me tehdään sekä Suomessa että ulkomailla tutkimuksia, ollaan tehty Pohjoismaissa ja Baltiassa ja muualla Euroopassa. Ja sitten meillä on myöskin kontaktit Kiinassa, eli myöskin Kiinassa voidaan tehdä kuluttajatutkimusta ja yhtenä etuna on myöskin se, että minä itse asun Pekingissä, että olen siellä paikan päällä jatkuvasti. Joo, Simo Päivinen äsken kerronkin, mutta sen verran taustatietoa myös, että olen tehnyt tätä Suomesta katsottuna idän suunnan logistiikkaa vähän reilu 38 vuotta. Yksityisissä yrityksissä asunut vähän reilu 3 tuolla Moskovassa ja kehittänyt siellä tämmöistä kansainvälistä logistiikkaa. Eli idän suuntautunut logistiikka niin on jollakin tavalla ehkä hallinnassa. Hei, olen Jean Luolin ja mulla on semmoinen 5 kokemusta Kiinan viennistä ja tuonnista. Toimin nyt Vanajan Kekseillä Kiinan vientikoordinaattorina ja viime vuodesta lähtien olen sitten vetänyt tällaista Kiinan vientihanketta, jossa me avustetaan myös muita suomalaisia elintarvikeyrityksiä niiden Kiinan viennissä. Tänä vuonna sitten ollaan mahdollisesti laajentamassa sen puolista toimintaa.
Iltapäivää. Henri Molander Uudenmaan ELY-keskuksesta. Meillä on Team Finland-koordinaattorin ja edustajan tässä erilaisia Team Finland-palveluita vientiyrityksille ja kansainvälistyville yrityksille. Mun nimi on Juuso Seppälä Prospect Groupista. Mä oon Juuso Seppälä, Prospect Group, liikkeenjohdon konsultti, strategian kehittämistä ja implementointia. Mä oon asunut noin 10 vuotta ulkomailla, joista puolet Kiinassa ja sitten loput Intiassa ja USAssa ja puhun myös Kiinaa. Ja siitä näkökulmasta, että mä oon asunut Kiinassa, on myös täällä. No niin, ilmeisesti siinä oli suurin piirtein kaikki asiantuntijat. Ja me aletaan tässä kohtaa pistämään tätä webinaarilähetystä poikki, ja nyt aletaan tosi toimiin, eli one-to-one keskusteluihin yritysten ja asiantuntijoiden välillä. Ja mä tosiaan jälleen kerran omasta puolestani haluaisin toivottaa tai kiittää kovasti kaikkia, jotka on katsonut webinaaria nyt niin kuin real time tai sitten katsovat sitä viikonloppuna hieman myöhemmin. Ja me päätellään lähetystä täältä tähän ja jatketaan hommia. Kiitos.